Meillä oli tarkoitus lähteä Ruisrockiin Espoosta ja mehän kierrettiin Monacon kautta. Joo, sehän olisi Kaikki rahat menee -sarjan 12 jaksoa ja tällä kertaa meillä vieraana Antti Lankinen eli paremmin tunnettu nimellä El Puercosi. Tässäkin jaksossa teemme yhteistyötä Completos Finland Motorsportin kanssa. Completoksen nettisivuilta löytyy muun muassa valmiit ilmajousisarjat ja vielä erittäin hyvään hintaan. Videon kuvauksesta löytyy linkki, josta pääset suoraan katsomaan nettisivuilta, mitä kaikkea siellä on tarjolla. Mutta eiköhän laiteta nyt jakso pyörimään. Tervetuloa Kaikki rahat menee -haastatteluun. Kiitoksia. Ollaan tällä kertaa tässä tämmöisessä varastoautotallissa. Ja ollaan täällä Jyrkin koronabaarissa. Joo, koronabaarissa ja sen takia ollaan nyt täällä, että teillä on tämmöinen yhteinen projekti tässä. Joo, me tuommoinen Jyrkin kanssa aloitettiin tuommoinen pikku sivuprojekti Iskät koeajolla, uusi YouTube-kanava ja sen jonkun verran tullut noita omiin YouTube-touhuihin harrasteltu jotain vlogejakin pidettyä, mutta nyt ajateltiin ihmisten iloksi, kun on ollut. Kaikki on ollut koko kevään kotona ja ollut vähän loppuaikaa, niin nyt sitten ajateltiin, että jos tehtäisiin vähän jotain autoaiheista sarjaa ja tämmöinen niin sanottu koeajosarja meidän twistillä. Onko nyt niinku ensimmäinen kuvaussessio menossa vai? Joo, nyt eilisen päivää koko päivä kuvattiin ja tämä päivä koko päivä kuvattu ja huomenna aamupäivä vielä kuvataan. Et on tässä nyt tämmöinen, ei ole nukuttu kyllä varmaan kuin 5 tuntia välissä, että alkaa päässä suhisee pikkuhiljaa. No, mutta hei, onko tullut hyviä pätkiä jo? Joo, kyllä sitä yllättävästi. Jonkun verran tietysti tullut harjoiteltua tuossa aikaisemmin, niin tietää hiukan mitä tekee. Mutta nyt on tietysti ollut pitkä tauko, mulla on ollut, kun ei ole ollut mitään tapahtumaa, mitä kuvata alkuvuoteen, niin eikä oikein mitäänkään muutenkaan ollut nyt huvikseen kuvattavaa, niin kyllä siinä vähän huomaa, että on niinku kankeena. Joo, et vähän alkujumia. Niin, vähän sellaista alkujumitusta, että miten tämä nyt taas menikään. Mutta kyllä tämä päivä meni jo paljon paremmin, ihan rutiininomaisesti. Oh, hyvältä kuulostaa, ja tähän mennessä ainakin kaikki kama on kyllä näyttänytkin hyvältä. Että no joo, kyllä se. Sieltä oli niitä money shotteja osuu joukkoon. Ja nyt me otettiin kyllä vähän semmoinen asenne tuohon, että ja se tuntuu, että niistä tulee kohtalaisen pitkiä jaksoja, että mä ajattelin jotain 10-15 minuuttia, mutta se voi olla, että ne venahtaa paljonkin pidemmäksi, mutta joo. Mun mielestäni se on nyt tällä kertaa niin, että tehdään niin pitkä kuin tulee ja ihmiset katsoo, jos jaksaa ja ei ole pakko katsoa. Niin totta, se on täysin vapaaehtoista. Tämä on nyt semmoinen hupiprojekti, että mun mielestäni tämä otetaan tosi rennosti, että mennään sillä mitä tulee. No hei, siitä päästäänkin sitten kuvaamiseen. Puhuit tuossa, että oot pitkään kuvannut, niin muistatko yhtään, kuin pitkään oot kuvannut? Mä sanoisin, että mä ostin ensimmäisen järkkärin stilleihin 2000 vai 2001. Sitä ennen oli HP, semmoinen pokkari, millä yritettiin mukamassa ottaa hienoja kuvia, mutta joo, ne oli kyllä aika kuraa. Jonkun mielestä ne oli hienoja, mutta siinä sitä asettelua ja kaikkea sai niin kuin oppi siihen. Joo. Et vehkeet oli nyt aika kuraa verrattu nykypäivään, mutta se oli varmaan 2000 tai 2001, kun mä ostin eka järkkärin. Ja videoit aloin tekemään enemmän, niin 2005-2006. Silloinhan mentiin vielä Sonin Handicamillä, mikä tallensi suoraan, poltti mini-DVDlle. Okei. Okay. Eli siis se oli high-techia niin, että jos sulla oli polttava asema tietokoneessa, niin sä sait silloin helposti siirrettyä ne, kun aikaisemmin oli se ongelma, että sä et tahtonut saada itse tietokoneella editointipöytää, mikä oli sekin joku movie maker, mikähän se mahtaisi joo, olla. Niin hienoja ohjelmia. Erittäin hienoja efektejä sai tehtyä. Mutta joo, se oli varmaan 2005-2006, koska mä aloin sitten kuvaa videoita. Et se lähti varmaan ehkä enemmän siitä, että autotapahtumia, miittejä, Bugruni oli ensimmäisiä aikalaisia semmoisia, mitä muistan, että olen kuvannut silleen, joo. Se oli vähän niin kuin tämmöistä tämänhenkistä V-logia, eli siellä mentiin sen suomalaisen kännisekoilun joukossa, kuvailtiin niitä talteen ja sitten jälkeen naureskeltiin, että mitä hittoista on tullut touhuttua. Joo, oliko se sitten, kun lähit siihen videokuvaukseen, niin oliko se siitä, että sinua vaan niin kuin kiinnosti tehdä niitä tai oppia sitä, vai johtuiko se siitä, että silloinhan ei ollut hirveästi kuitenkaan videomateriaali Suomesta tarjolla, että johtuiko ei se ei ollut, siitä? Joo, ja itse asiassa mulla oli joskus aikanaan, silloin kun mä aloin noin tapahtumia enemmän kuvaamaan, niin
mua jotenkin kiehtoi se, että sitten kun mä huomasin, että mä sain kohtuu nopealla aikataululla jotain järkevää aikaiseksi, niin kuvathan oli yleensä semmoinen, mitä mä tein, että jos mä kävin tapahtumassa, ajoin kotiin ja sitten mulla oli tyyli 3 tunnin päästä netissä muille jaossa kuvia, niin mä huomasin, että porukka tykkää siitä konseptista. Mulla ei ollut mitään Suomen parhaita kuvia, mutta mulla oli aika nopeasti saatavilla. Ja saman mä tein sitten niinku videon muodossa itse asiassa vähän myöhempään. Parhaimmat tai karseimmat muistot on ehkä näitä, mitä oli kuvattiin radalla.comin Taimatakin virallista tätä sarjaa. Esimerkiksi yksi kausi, niin siinä oli aika hektinen se, että koko päivä kuvattiin tosi tosi paljon radalla. Sitten heti, kun oli palkinnot jaettu, niin siitä ei mennyt kuin 2 tuntia. Ja mä varikolla tein jo semmoisen puffin. Okei. Okay. Tiiserin, mikä oli niin kuin joku 20-30 sekuntia, ja sitten seuraavan aamuna piti olla jo se koko kisakooste kasassa, eli siinä ei niin kuin 2 päivää tullut nukuttua oikeastaan ollenkaan, se oli yötä päivää. Muistan kyllä itsekin, kun sekin sarja tuli, ja itse asiassa tuli siitäkin mieleen, että itse kun olen kiertänyt aika nuoresta asti kansan noita autotapahtumia, niin niitä kuviahan odotti, kun meni kotia, niin siellä oli jossain Facebookilla päivitysnappi tälleen, että olisikohan joku jo laittanut kuvia, joo, ja olisikohan omasta autosta joku laittanut kuvia. Joo, sitähän se oli, mä muistan ikuisesti sen, kun aina kun tuli himaa, niin tuli jo viestiä, että joku on kuvat, että otitko sä mun autosta kuvaa. Sitten tietysti aikaisemmin mä kuvasin tosi paljon niin, että mä kuvasin periaatteessa niitä autoja, mikä oli mun mielestä hienoja, mikä niin kuin enemmän niin kuin ajattelin, että tätä ehkä kansa haluaisi nähdä. Sitten mä tein jossain vaiheessa enemmän sitä, kun mun tuli niin paljon kyselyä, että kuvasit sä mun autoon. Sitten mä kuvasin oikeasti niin kuin lähes kaikki autot. Joo. Et siitä ainakin joskus oli jotain, niin kuin tarjot kaikille, mutta kyllä se on niin raskas prosessi periaatteessa, kun sä lyöt ne kaikki tuolta Lightroomin läpi. Ellei sitten käytä jotain valmi-presettejä nykyään, niin se on helppoa sinänsä. Helpottaa, mutta ei niin, ole aina se paras vaihtoehto. Juu, ei. Joo, se on kyllä itse huomannut kanssa sen, että käy jossain kuvaamassa ja mulla on aina se, että kuvaan niinku niitä, mitkä jutut minua ja yksityiskohtia, mitkä minua kiinnostaa. Sitten voi olla, että joku auto on semmoinen, että siitä ei ole kuin joku bensatankin luukku niin, tai kyllä. Joku vastaava kyllä. Että kyllä. Jengi kyllä kyselee paljon niitä kuvia. Hei, mistä se ajatus siihen, se Time Attack TV-sarja, sehän oli taas niinku lajinsa ensimmäinen Suomessa oikeastaan. Niinku joo, se oli... Itse asiassa, nyt mä en ihan tarkkaan muista muuta kuin, että Jyrki oli sekaantunut pahasti asiaa niin, että haluttiin tuoda Time Attackia ihmisille tietoisuuteen, kun se oli nykyäänkin, kun sanot ihmisille, että on kuvannut Time Attackia ja kuvaan nyt Time Attack-tiimiä. Ja tosi moni kysyy, että mikä ihme on Time Attack. Ja on nyt helppo selittää, että radalla ajetaan yksi kierros ja kuka on nopein, niin se voittaa. Se on se yleisin selitys ehkä. Sitten siihen jatkoksi, niin ehkä se on helpoin sanoa niin, että tosi löyhät rajoitteet. Eli jos ei saa 2 moottoria ja täysputkirunkoa, niin siinä on oikeastaan niin kuin suurimmat rajoitteet. Totta kai paksu sääntökirja on olemassa joka oma sarja, mutta se on niin kuin, siellä saa olla niin mörköpehkeitä, että mua ihmetyttää, että ihmisiä ei enemmän kiinnosta se, koska siellä on aivan sairaita laitteita. Joo, itse olen sitä samaa mieltä kuin just kun... Se on niin erilainen. Se ei ole mikään semmoinen sarja, missä olisi määritelty autoja niin edespäin. Joo, kyllä. Aika hurjia kokoonpanoja ja nehän on itse asiassa ne kovimman luokan vehkeet, niin ne on ihan sairaanopeita laitteita. No siis kyllä nyt mitä tuossakin Sivosen R8 on kuvannut, niin Australian reissuun pääsuoralla on ajettu 306 ja mikä kuulostaa itselle niin kuin olemaan formulavauhteja. Niin. Ensimmäinen kurvi, mikä siellä kyllä se tiukka vasen, niin jätkät vetää 280 kaasupohjassa läpi, niin kyllä siinä niin kuin aerodynamiikka ja kaikki toimii. Että on ne niin kuin mun mielestä niin insinöörityön tuommoisia niin kuin hienoja lahjoja, mitä on niin kuin tehty. On kyllä ehdottomasti, koska ei semmoiseen voi ihan noin vaan. Niin, joo ja eikä siis ei R8kaan mikään ainutlaatuinen ole, onhan niitä nyt niin kuin maailmalla tosi paljon... sairaan nopeita tollaisia. Se on tietysti ihmisen tietoisuus, kun ei välttämättä kaikki tiedä, mikä tuommoinen sarja on. Totta. Et joku formula, totta kai kun moni tietää sitä, se on vanha laji ja sitä on kauan ajettu, niin sen nyt tietää kaikki. Mutta se on jännä taas sitten, että siellähän kaikki autot noin niinku periaatteessa samanlaisia. Niin, kyllä. Ja samannäköisiä. Kyllä. Ainakin asiasta tietämätön niin näkee, että
tai luulee, että ne on samoja autoja, niissä on kyllä eri teipit, vaikka eihän se sitä ole, kyllä, mutta noin niin kuin periaatteessa. Kyllä, kyllä. Miten se Sydneyn matka? Me oltiin 2017, tultiin eka kerran, mä olin mukana ja mä oon nyt Samin tiimissä ollut kuvaajana, mikä nyt on 2020, niin varmaan ehkä sitten jo 6 vuotta vai? Silloin aluksi ajettiin Seatilla ja muutamia vuosia sitten. R8 tuli siihen mukaan ja sitä sitten on jatkojalostettu monta kertaa. Ja, 2017 oltiin siellä maailmanmestaruuskisoissa Petakissa Sydneyssä ja sieltä tuli silloin 3. Ja nyt viime vuoden lokakuussa 2019 oltiin nyt sitten toisen kerran ja sieltä tuli 2. sija. Siellä heti sanottiin, että nyt parin vuoden uudestaan ja sitten se 1. sija, niin sittenhän siinä on jatkumoa. Kyllä, onko kysytty jo? Kyllä sillä tietysti ne heti sanoi silloin, että totta kai heti uutte uudestaan. Joo. Se on nyt sitten Sivosin päätöksiin, nyt mä en ota siihen kantaa. Okei. Lähet kuitenkin varmaan mielellään, jos... Totta kai mä lähden, jos pyydetään mukaan, niin tietysti lähden. Kyllä ne sen verran hienoja reissuja on. Mä en ole itse Australiassa muuten käynyt. Maailma on kiertänyt tosi paljon, kaikki vähän siellä täällä. Ja huvittavaa oli niin kuin se... Kaikki ei ihan välttämättä tiedäkään. Mä lensin siinä 2017, niin muistaakseni lähdin tiistai-aamulla täältä ja matkahan kestää Australia aika paljon. Siinä oli 2 välivaihtoa ja sit mä olin siellä niin, että mä olin torstai-aamuna suoraan lentokentällä. Siitä taksi suoraan radalle, missä oli jo ekat testit, suoraan kamera käteen kuvaamaan koko päiväksi. Siitä illalla, eka kerran suihkuu mökille 11 aikaa illalla ja sitten aamulla taas kuudelti radan varteen ja kuvaamaan kisapäivää. Ja niin, että se ei semmoinen niinku ihan oikein rentoutumisloma. Se ei ollut ihan hirveä rentoutumisloma mun kannalta ainakaan. Sittenhän mä tein videot vielä siellä paikan päällä niin aamulehdelle ja yhteen toiseen paikkaan ja koostevideot sitten vielä Facebookiin ja joka paikkaan, niin se oli semmoista, siinä nukuttiin tosi vähän ja oluttakin ehkä meni jonkun verran esiin editoidessa ja sitten kun oli loppupäätösbileet, niin seuraavan päivän iltapäivällä mun lähti kone takas. Eli mä olin siellä, mun reissu kesti 6 päivää Australian matkoineen, mikä oli niin kuin, ja siinä oli pelkkää työtä väliset. Se oli tosi rankka niin kuin henkisesti ja fyysisesti se eka reissu itselle, kun siinä oli niin kuin lentokoneessa niin puhki, että ei tarvinnut miettiä nukuttaako. Joo, semmoiselle reissulle ei kyllä varmaan kysytäkään semmoista, joka ei ole aikaisemmin kuvannut. Joo, se kyllä se vaatii, sinänsä mäkin olen tämmöinen pullukka, niin se vaatii fysiikkaa, kun mä 20 kilometriä päivässä, kun sä liikut siellä edes takaisin radalta, niin kuin radan varassa toiseen ja piottuu se, ja sitten sun täytyisi suurin piirtein tietää, mihin aikaan sä oot missäkin, ja sitten kaikki, Taimaltakin se on se, kun ne aikaikkunat on niin pieniä, että jos sun tiimin ratavuoro on, niin se voi olla, että se on 15 minuuttia se aika, ja siitä ei välttämättä heti päästäkään radalle, niin voi olla, että sulla on niin kuin auto on radalla 4 minuuttia, niin silloin sun pitää olla. Siinä on oltava niin kuin liikkeet etukäteen aika sen, että mitä tehdään ja missä ollaan, koska sitten ratakin on sen verran pitkä jo, että ja siellä ei voi juosta, jos ihmiset ei ole radalla käynyt, ei voi ylittää, ottaa, että menen tosta ja kuvaan mutkaa, vaan sillä on oikeasti tiedettävä. Australian maailmanluokan meiningeissä, niin siellä on myös medialle tosi raaat sakot, tosi raaat säännöt. Okei. Okay. Siellä ei esimerkiksi mitään live-matskua ei saa lähettää ollenkaan muuta kuin järjestäjä. Eli Facebook-livet, kaikki tällaiset on kielletty. Yksikään drone ei saa lähteä ilmaan tai joutuu alueelta ulos. Monta eri kuvauspaikkaa, mitä on hyviä kuvauspaikkoja, mihin ei saa mennä. Ne on ihan määritelty. Siellä on niin sanottuja vaarallisia alueita. Kerran kun yrität radan käve, siis jos ylität radan juosten, niin saat lähteä saman tien menemään. Joo. Se on niin kuin vähän eri meininki periaatteessa, mitä Suomessa kun välillä kattelee, että no rallit ja nämä on hauskoja, kun katsoo, että ulkokulmissahan on paras paikka kuvata, niin ihan heti itse menisi sinne. Että. Se on käsittämätöntä kyllä, kun katsoo niitä, että se, ja sitten jengi odottaa vielä siellä suoran päässä. Joo, kyllä. Tai niin kuin kurkistaa ja katsoo, ja sitten niin kuin pää edestä ja auto menee kyllä, siitä. Ja. Kyllä, joo, mutta sitten toi 2019 oli taas itselle, että mä vähän toivoin, että mä saan tulla päivän aikaisemmin ja lähteä päivän myöhempään, niin se oli tosi paljon helpotti niin kuin omaa toimimista siinä, että sai hiukan rauhallisemmin tehtyä. Sitten oli varmaan suurin piirtein selvät ne, että miten siellä mennään ja se, että kun menee toista kertaa, niin osaa vähän varautua siihen. Joo, ja tiesi että... vähän, miten se homma niin kuin pyörii siellä, että sehän on tosi iso. Nyt jos nyt ulkomuistista sanon, niin se käy siellä kisapäivän aikana vähän yli 100 000 ihmistä.
Ne kaikki on siellä alueella, kun siellä on myös niin, että se on sallittua tulla. Vähän niin kuin Botniaringilla, muistaakseni pääsee sinne niin kuin radan ulkopuolelle katsomaan. Niin siellä on 1-20 000 ihmistä siellä radan varrella. Niin, että se ei ihan pieni tapahtuma. Joo, ei. Ja sitten sieltähän lyödään se livestriimi ulos, mikä on se järjestäjän toimesta. Niin se on hauskaa, että siitäkin niitä lukuja, niin perjantain katsojia oli 1,6 miljoonaa, lauantaina oli 2,5 miljoonaa. Aika rajua. Ja, olen kyllä itsekin kattonut joskus sitä. Joo, sitä. Siis sehän on hauska, että aika moni seuraa sitten Suomestakin tai maailmaltakin. Se on ihan mukavaa seurattavaa. Se on tosi hieno se livestriimi, että siinä on tämä yksi pääohjaajakin, mikä siinä on ollut, niin se on Hollywood-tuottaja. Okei. On Fast and the Furiousia ollut tuottamassa ja sekaantunut niihin ja se niin kuin tietää kyllä, mitä ne tekee. Ne tekee se tosi näyttävästi. Niin kyllä, että se ei ole vaan, kunhan jätetään joku kuvaamaan sinne. Joo, ei. Ne on kyllä, sitä on, tälleen kuvaajana sitä on ilo seurata, miten hienosti. Niin kuin, ja varsinkin, kun se tapahtuu koko ajan paljon, niin niidenkin täytyy tietysti siinä livessä tietää, mitä ne tekee. Joo, kyllä. Ja jos meinaa saada sen kaiken homman talteen, niin siellä on oltava aika paljon niin. Niin kuin jengiä hoitamassa sitä asiaa. Ja kyllä. Se, että kun tietää itsekin, no nyt kävin tuossa muutama viikko sitten kuvaa taas pitkästä aikaa ratapäiviä Kymiringillä, niin joo. Siellä mentiin niin kuin ravia edestakaisin koko ajan ja katsottiin, että no nyt ne lähtee, nyt pitäisi olla tuolla, mutta ei kerennyt. Ja niin ja sitten se on tylsää, kun sä teet video, niin jos sä menet siihen yhteen paikkaan, niin kuka sitä jaksaa katsoa, kun siis samasta paikasta sama menee. Vai joka kerta vaihtaa paikkaa joka suuntaan. Niin on, se pitäisi olla ja nyt jotenkin ehkä tuntuu itsestä ainakin siltä, että ainakin niin kuin tupemaailma on mennyt siihen, että kaikkien pitää niin kuin tapahtua tosi nopeasti ja nopeita leikkauksia, että ei voi olla semmoista. Kyllä. Samasta kohti on vaikka video, niin ei ketään kiinnosta katsoa sitä. Joo, no mulla on itse asiassa sanottu asiasta monta kertaa, kun mä oon tämmönen vanhan liiton. Mä olen leikannut nykyään huomattavasti nopeammaksi videoita, nopeampi temposeksi, mutta joo. Se on ehkä oma paheni, että mä tykkään enemmän fiilistellä ehkä, että jos on joku hyvä shottiotto, mikä on pitkän näköinen, minkä voisi leikata puoliksi, mä en välttämättä kyllä sitä leikkaa puoliksi. Mutta joo, ehkä se voi olla taas sitten sitä, että tarviiko kaikkien tehdä sitä, koska niin. Voisi ehkä olettaa, että se nopeat leikkaukset JNE on ehkä aavistuksen nuoremmalle katsojakunnalle. Kyllä, kyllä. Niin ja kärsimättömämmälle. Niin, kärsimättömmälle, sekin on kyllä. Joo, ja onhan tässä se, mitä mä sanoinkin tuossa aluksi, että tämä isket koeajolla, niin jos siitä tulee puolituntinen jakso, niin no itse tykkään esimerkiksi seurata Black Smoke Racingin jätkien toimintaa. Se on erittäinkin hauskaa. Niillä puolen tunnin jaksossa ei voi olla mitään asiaa välttämättä. Joo. Puoli tuntia puhutaan paskaa, silti mä katson sen joka kerta. Sama juttu. Ja sekin, että Patrikki tekee sen kuvaajana, mitä hänen siinä kuvaajana, niin musta se tekee sen hauskasti, niin kuin se osallistuu tietysti itse myös siihen niin touhuun. Ja sehän lyö aina vettä myllyyn niin, siihen keskusteluun niin. Vielä hauskasti, kyllä, että se voi kyllä. Lähteä aivan lapasesta, sitten se kuvaaja sanoo jotain. Kyllä, niin siitä just tarkoitin, että jos siitä nyt tulee puolen tunnin jakso ja kyllä mä nyt väitän, että nehän haluaa sitä sitten katsoa, ketä katsoo, että ei, en ota niinku ressiä, että jos ei ala YouTube-käyrät nousee. Joo, se ettei nyt sitä sen lukujen takia sitä ei, nyt ei tätä ei tehdä kyllä lukujen takia, että jos tulee 10 katsojaa, niin sitten tulee. Tätä on tehty ihan harrastepohjalta. Miten se, kun YouTubea olet alkanut tekemään videoita, niin tuliko se ihan siitä taas sitten, että teen vaan vai oliko ihan alun perin, se taitaa ensimmäiset oli jotain, mulla oli Subaru STI 2004 silloin ja siitä mä kuvailin. No tietysti mä oon aina tykännyt kuvata kaikki omia vekottimia ja omaksi ilokseni ja sitten niitä. Tämä ei oikein silloin saanut jaettua minkään muun kautta kuin YouTuben kautta muille nähtäväksi. Joo. Silloin oli autofoorumit, oli kovas huudos kaikki. Kyllä. Subaru-klubin foorumihan nousi nykyään, se nyt on hiljaisempi, mutta on sielläkin elo vieläkin. Ja muistan vaan, kun laitoin sinne jotain jostain jääratapäivistä Sipoosta tai jossain pellolla oltiin ja joku halusi nähdä se, että mitä mä olin siellä kuvannut. Ja sen nuppasin sinne ja sitten Suparusta varmaan muutaman muun videon ja sitten tulikin jotain ihan sekalaisia, ehkä humalas pyörittyi jossain Turun saaristossa jotain hyppyvideoita tai jotain tämmöisiä, että siinä ei ollut mitään logiikkaa. Mutta kuitenkin on aina ollut niinku mielenkiintoinen, että kuhan kuvaa vaan. Että niin kyllä. Joo ja siihen aikaan ei kumminkaan noi kännykät ei ollut sellaisia, että niillä olisi saanut minkäännäköistä niinku julkaisukelpoista. Joo, silleen, että jos jotain hassua, kameralla. Niin, jos jotain hassua tapahtuu, niin sen nyt ehkä voi jakaa jollekin, mutta eihän niistä, ne on ihan karseet katsottavaa, kyllä ne vanhat kännykämatskut. Ainakin jos se heittää tietokoneen tai varsinkin TV-näytölle, niin eihän siitä ole niinku mitään katsottavaa kyllä siinä. Joo, siis se, mä jossain vaiheessa sitten, mitähän se mahtoi olla vuosiluku, kun mä niinku selkeytin
Mä kävin tuon niin sanotun YouTuben, mut valittiin partneriksi silloin, kun se saa 1000 seuraajaa, oli silloin säännöt niin, ja mun muistia ei tiedä itse asiassa, miten ne nykyään menee, mutta siitä on kyllä jo aikaa aivan pirusti, se oli varmaan 2000. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Siis mahdollistaa kanavan niin kuin videoiden niin sanotun tienaamiseen, eli silloin sä voit saada massia noista, kun YouTube pistää mainoksia sun video alkuun tai jotain. Enhän siis en ole tienannut sillä kyllä juurikaan jotain. Olisiko mä kattelin sitä jossain vaiheessa, olisiko nyt joku $2,500 koko sen koko kanavan ajalta. Että ei se nyt niinku tienaamaan ole päässyt. Vielä on niinku päivätöitä pitänyt. Joo, jos kameravehkeet on tähän mennessä maksanut melkein 20 tonnia, niin kyllä sinne pikkuhiljaa alkaa. Ei olla vielä plussan puolella. Ei ole plussan puolella niistä. Toki mä oon tehnyt siis kuvauskeikkoja ihan rahasta, että sen puoleen, että se on saanut kalustoa maksettua jonkun verran. Joo. Teet niin kuin sivuhommina. Joo, on tehnyt ihan sivuhommina sitten. Kaiken näköisiä on ollut hääkuvauksia ja mitä kaikkea. On sitten ollut ihan tämmöisiä niin kuin autoliikkeet, osat on pyytänyt, että tekee mainosvideoa. Ja joo, vastahan taisi itse asiassa ollakin, sä kävit. Joo, tuossa. Nyt oli, mainostetaan nyt Auto Nordic Tuusulassa, niin sille kävin kuvaamassa tämmöisen niin kuin kaikki joutui karanteeniin, autoliikkeissä ehkä toi kävijäkunta tipahti oikein tosi paljon, niin niillä tuli niin sanottu paniikki heti, tai painettiin panikkanäppulaa näin, että ne halusi semmoisen somemainoksen pyörimään, ja se oli hauska projekti sekin, siis silleen nopea päivän kuvaus, editointiin menikin sitten vähän enemmän aikaa. Että niin se tahtoo aina niin, olla. Ja sitten tietysti se on hirveästi asiakkaasta riippuvainen, että jos itse saa päättää kaiken, niin siitä ei välttämättä tule semmoinen, mitä asiakas haluaa, mutta toiset asiakkaat haluaa tehdä niin, että teet semmoisen kuin teet ja se on sillä sipuli, että hän korjaa sitten, jos on jotain. Toiset asiakkaat on toki sitten, että sitten 2 sekuntia joka paikasta katsotaan, että milleen menee ja sitten ollaan tosi tarkkoja, mutta niin tietysti aina tehdään, kun asiakas haluaa. Niin totta kai, silloin kun sitä maksetaan, niin se on vähän tehtävä silleen, kun pyydetään. Niin ja sitten se on jotenkin hauska huomata, että siinä se lopputulos on monta kertaa se, että jos se asiakas sanoo, että muuta tämä, niin sitten huomaat, kun sä oot tehnyt se, että hitto, tämä onkin tosi paljon parempi. Mutta silloin se on ulkopuolisen mielipide, mitä harvoin itse niin kuin kumminkaan omissa videoissaan, niin en mä anna sitä vaimolle katsottavaksi, että katot toi, koska ei sitä kiinnosta. Niin kyllä. Että mitä mä muuttasin tästä. Kyllä. Siis se olisi hemmetin hienoa, siis, tai esimerkiksi toisten tubettajien kanssa tehdä niin, että sä laitat videon valmiina, uppaat sen niinku piilotettuna ja sitten laitat sen jaat toiselle ja sitten saat, mitä sä muuttasit tästä, että onko tämä jotain. Siis kyllä. Näitä jotain on vähän tehty joskus aikanaan. Jyrki on ollut hyvä uhri siihen, että se kyllä sanoo kärkkäästi. Joo, meinasin tulla just tähän, että siltä suunnalta ainakin varmaan tulee ainakin niinku mielipide. Joo, heti, ja että mä oon tykännyt siitä, että Jyrki on tosi rehellinen. Se sanoo sitä, mitä se ajattelee, ja mä en ole ikinä ottanut siitä herneet nenään niin sanotusti, että kyllä. Moni, ketä Jyrki ei tunne, niin voi ottaa toki herneen enää. Jyrki on suora puheinen ja niin pitää ollakin. Joo, itse on kanssa kysellyt ihmisiltä mielipiteitä. No, joka asiasta en voi sanoa, että onko sillä mitään merkitystä, antaako se mielipiteen, mutta se, että on ihan mielenkiintoinen kuulla aina se, että miten. Ja jos sitten tuli mieleen tästä, että jos sullakin on asiakas, mikä sanoo, että tämän pitää nyt tämän kuvan tai videon näyttää tältä, niin siinä on aina se mahdollisuus, että jos sitä ei normaalisti tekisi, niin siitä voisi oppia ja pitää miettiä, että miten tästä tehdään nyt tämmöinen. Kyllä, kyllä. Joo, siis on ollut niitäkin, että on ollut semmoinen toive, että mä en ole ikin tehnytkään sellaista juttua. Sanotaan, että laita tuohon tommonen, sitten sä laitat, YouTube-tutorial, miten sitä tehtiinkään. Joo, se on aina selviettä, mutta nyt on niin helppoa kyllä, että meet vaan tubeen ja katot ohjeet sieltä. Koska joo, siis YouTubessahan on ihan sama, mitä sä elämässä teet, sä voit katsoa kaiken YouTube-tutorialista. Kaikista voi katsoa ohjeet. Ihan, on ihan sama, mitä sä teet, että propaat sä auton kanssa ja on uusi tai vanha ja jotain pitää tehdä, niin aina löytyy joku, joka on jotain tehnyt. Aina on, se on kyllä hyvinkin totta. Että toisaalta tämä, mistä tämä mun juttu alkoi, niin oli vähän siitä, että ei ollut. Mutta on yksi oli suomalainen olemassa, mutta aavistuksen eri konseptilla, mutta joo, no mä itse asiassa löytänyt jonkun, kun mä googlettelin tätä meidän iskät koeajolla, että onko niinku tämän henkistä tapahtumaa, niin löytyy joku podcasti perheiskät kotona tai joku tällainen, mikä kertoo. Hei, se tuli jostain vastaan mulle. Se onkohan jossain podcast-foorumilla, kun siellä on jotain kanavaa joskus, niin joku heitti sinne linkin. Se oli ainut, minkä mä löysin, mikä oli niinku tämmönen iskähenkinen. Joo.
mutta ei ehkä se teidän juttu. Joo, ei välttämättä. Se on vähän eri konsepti. Se on sitä arjen pyörittämistä. Kyllä. Kummallakin. Hei, mitä mieltä muuten sitten tubesta, kun ilmeisesti et ole ikinä yhtään videoa tehnyt sen takia, että, tai niin kuin nimenomaan tubeen omia videoita, että sillä niin kuin tienaisi? En mä sillä tarkoituksella. Siis on yrittänyt joskus ohjata se sitä. Joo, ei se haittaisi, että jos sieltä tulisi miljoonia saman tien sinänsä, mutta se on hemmetin vaikea. Varsinkin nykypäivän toi algoritmi on, se on niin sairas, mitä sitä on itsekin tutkinut. Mä oon tosi paljon tutkinut sitä, miten kanavaa periaatteessa kannattaa pitää, mitä sun pitää olla siellä nykyään, joo, että YouTube toimii oikein. Tai se toimii niin kuin sä haluaisit. Eli jos sulla halu tienata rahaa sillä, niin sun pitää olla todella, todella aktiivinen. Eli joo, sun pitää käydä kommentoimassa ihmisten videoita, sun käytyy tykkäämässä niitä. Se ei vaan riitä, että sä uppaat oman videon. Sitten niin, sun omia videoita sun pitää upata vähintään yksi viikko, mielellään paljon enemmän. Niin sitten se algoritmi alkaa niinku vasta näyttää sun videoita muille. Joo. Koska se on niin jotenkin, no se on niin raakasti rakennettu, että jos et sä ole aktiivinen, niin ei sua tarvita. Joo, sen on kyllä huomannut ja sitten se on kyllä jännä, että joskus sieltä sitten putkahtaa yhtäkkiä näkyville joku. Joo. Ja sitten voi olla, että sitten se häviääkin sieltä. Ja... Joo, ja sitten kun siellä on niitä trendauslistoja nykyään niin, että jos sun vaikka tätä podcastia ensimmäisen 2 tunnin aikana katsotaankin tai kuunnellaan 1000 kertaa, niin se nouseekin jonnekin trendilistalle jotenkin. Joo. Sitten se näkyy paljon enemmän. Kyllä, se näkyy ihmisille sieltä niin kautta ja sitten se taas sitä kautta jatkaa, joo, matkaansa sitten eteenpäin tai ylöspäin. Sehän on aina ollut noista, mitä, siis mä oon YouTubea kattonut kaiken näköistä, siis mä seuraan siellä tosi paljon kaikkia eri genrejä, ei ole pelkästään niinku autoaiheista, että joku unbox-terapi on ihan niinku ykkönen, joo, siis mitä kaipaa katso kaikki niiden videot, mitä sieltä, okay, kerää tulee. Ja sitten se on huvittavaa, kun nekin pitää nykyään tällaista niinku, nykypojan tekniikan uutisista, niin ihan vaan uutisia käy läpi. Ja semmoinen jakso, joo, kestää parhaillaan 50 minuuttia. Mutta niin sanotusti tällä poikaan nukuttua esimerkiksi, no se, joo, on ihan hyvää, niin, hyvää niinku katseltavaa, kuunneltavaa. Ja sitten eihän tuommoisen videon tarvitse, kun sulla on yksi hyvä tai hyvä. Ei se tarvitse olla hyvä video. Et jos se menee viraaliksi, mikä tarkoittaa sitä, että siihen tulee niin kuin miljoonia katsojia nopeasti, niin silloinhan sun kanava nousee niin kuin trendaavaksi. Että se periaatteessa tarvitse kuin yhden semmoisen kunnon hitin. Niin, joka lähtee sitten lentoon niin, siitä. Niin sen jälkeen sä voit saada seuraajia. Mulla on tosi paljon kanavia, mitä mä käyn vaan katsoa, eikä mä välttämättä seuraa niitä. Joo, se on kyllä itse asiassa itselläkin ihan samaa, että osa on sellaisia, että kyllä niitä videoita tykkää katsoa, mutta ei se kanava siellä seurantalistalla kyllä, ole. Että... Kyllä. Siellä on vaan semmosia, mullakin on semmoinen pieni lista loppupeleissä, mitkä mä ainakin haluan katsoa, mutta ne taas sitten vie sit seuraavaan paikkaan. Ja... Joo, ja toi on jotenkin hullu, niin kun jos tuosta somemaailmasta enemmän, niin Facebook on nyt mennyt mun mielestä niin ihan mahdottomaksi, että et siellä toi algoritmit on vielä karseemmat, että siellähän tämä niin tämmöinen YouTubesti ei pysty tekemään sitä, että jos mä jaan mun omalle Facebook-valokuvauskanavalle niin pelkän YouTube-linkin, joo, niin nehän on kilpailijoita keskenään. Niin, tästä toinen on Facebook, joskus. Toinen on Google. Ne taistelee niin, kuin niin, että Facebook blokkaa sitä sun linkkiä niin, että se ei vaan näytä sitä kelleen. Niin, silleen, että se ei näytä edes yhdellekään seuraajalle, ketä sulla on, niin se ei vaan näytä. Sä näet itse sen, mutta muuten ei näe se sitä. Kuulostaa silleen reilulta peliltä, että kyllä, jos sullakin on siellä, mitähän sulla oli Facebookissa. Mulla on kai siellä joku vähän vajaa 5000 seuraajaa. Niin, muistat, että jotain 5 000 luokkaa, joo, niin se, jos siihen tulee 2 tykkäystä siihen videoon, joo, Facebookissa, niin kyllähän se kertoo siitä, että eihän sitä kukaan ole nähnyt. Kyllä, ja sitten jos sä teet sen toisinpäin, että sä uppaat videon tai kuvan Facebookiin, mihin sä laitat kommentteihin videon, niin sen linkin. Niin sit yhtäkkiä se näkyykin kaikille. No nyt sä kerroit sen niille. ja itse asiassa nehän puuttunut tähän jo. Aa, niin, sekin, niin, on, sekin on tehty, mutta no, toi on aina semmoista pelaamista. Mun mielestä toi somettaminen niin sanotusti, niin se on ajan hermoilu olemista. Sun täytyisi koko ajan tietää, miten sä teet, jos on, sä haluat, että sun touhut näkyy. Nyt mä oon nykyään ottanut paljon rennomman asenteen, mua ei oikeastaan kiinnosta enää, että onko siellä 5 seuraajaa vai 5 000 seuraajaa, niin tulee sitten, jos tulee, et ei. Kyllä, ja ehkä se on tässäkin se, että kun sullakin se on niinku harrastus ja sama kuin niin, itselläkin tämä, että tätä ei tehdä sen takia, että tähän saisi hirveästi niinku katsojia, koska niin, tiedän itsekin sen, että esimerkiksi tämäkin on semmoinen, että tässä on hyvin marginaali se kohderyhmä, kyllä, mikä on niinku oikeasti kiinnostunut siitä. Kyllä. Että turhaan niinku yrittääkään kuvitella ylimääräisiä niin, siitä hommasta. Kyllä. Joo, ja miksi
miksi nyt ylimääräinen, siis jos tämmöinen tulisi viraaliksi, niin se olisi vähän epänormaali mun mielestä. Joo, joo, ehkä. Mutta sitten taas kun miettii siitä, että jos joku laittaa puoli tuntia meikkiä naamaan. Niin... Joo, joo, sekin on totta, mutta silloin taas jokainen, oma, niin. Niin, silloin oma katsojakunta, se on vähän ehkä laajempi kuin tämmöinen. On näköjään, kyllä. Mutta antaa olla, ei haittaa mua. Kyllä. Hei, muitakin kuvausreissuja on tullut tehty, jos sulla on niitä taimatakkihommia Suomessa sekä Sydneyssä. Joo. Tehty sitä projektia. Sä oot ollut esimerkiksi tuommoisessa Pokerranissa. Joo, siis mä oon toi Saarista Pokerrania. Mun kaveri järjestää sitä, Paulin Peisa. Ja... Eli sitä kautta sinne on vähän niin kuin joo, ajanut. Se on itse asiassa Paulin Peisahan tuttu Subaru Clubilta joskus aikana vuodelta, en muista, 2007-2006 ehkä. Joo. Ja mä oon paljon Subaru Clubin tapahtumia aikana ratapäiviä kaikkia kuvannut, niin sitten taas Pauli yllättäen muisti heti, että kun hän rupesi tämmöistä Vegasin veneiden tapahtumaa järjestää tuon Saaristoon ja Turkuun ja oli ensimmäiseksi yhteydessä, että miten se olisi, että ihan rahakeikkana saat tulla kuvaamaan ja puitteet on hyvät ja tulee ainut mikä on, niin tulee erillinen helikopteri, missä olisi oma kuvaaja. Että mulla olisi sitten niinku koko tapahtumakuvaus ja sitten liikkuvasta veneestä niinku reittikuvaus ja joo. Kaikki dronet, mitä siihen nyt sitten tällaiset on. Ja, et siitä semmoinen tapahtumavideo. Ja. Sehän oli, se oli niinku äärimmäisen hauska, kun on pyörinyt autotapahtumissa paljon. Niin sitten kun se siinä nyt venemaailmaa. Mulla on silleen vanhaa historiaa. Mulla on tuossa vanhan elämän pikkuveli ja harrasti Vegasin veneet kanssa. Et silloin oli semmoinen formulavene ja siinä kanssa käytiin sitten tuolla Pokerranissa varmaan Hangos 3 vai 4 kertaa. Joo. Ja nehän on nyt tietysti ollut yleensä vähän sen syreissuja, että veneen parkkiin ja niin, korkki kyllä. Auki ja katsotaan mitä 3 päivän päästä tapahtuu. Et siellä ei kyllä kuvailtu juurikaan mitään. Mutta siellä näki sitä kulttuuria, mitä toi vene kanssa touhuu sitten taas omissa tapahtumissaan. Et tiesin vähän, että mitä siellä niinku tulee edessä sitten siellä joo. Saaristopokerranissa. Onko se venekansa sitten, mulla ainakin semmoinen mielikuva suomalaisista autoharrastajista, ainakin niinku just harrastepiirissä, vaikka kilpaa ajetaankin, niin kaikille aika semmoisia, kaikki niinku on keskenään tuttavia ja joo, tietää. Siis, ja... Miten tuolla pyörinyt niin drifting-porukkahan, mitä tässä sullakin on ollut haastateltua, niin no, nekin on tuttuja kavereita, ketä siinä on ja musta on aina huvittavaa, tai siis mukavaa ollut nähdä siellä varikoilla, että siis tosi tuttavallista, ystävällistä porukkaa kaikki. Taimaltakin piirissä myös, en mä sitä sano, että nyt mitään niin tiukkapipoja olisi. Samanlainen tuossa veneporukassa, kun se on niin oma tiivis porukka kumminkin ja samat kaverit siellä pyörii isommilla, toisilla on 1 000 000 veneitä ja toisilla on vähän vähemmän 1 000 000 veneitä, mutta kaikki on mörkövehkeet sinänsä, ainakin itselle, jos ei muulle, niin kaikki ne samaa henkeä puhaltaa, ettei se. Kyllä, että sielläkin on se tosiaan se, niin kuin ratapäivilläkin on, että hintaskaala niissä laitteissa voi olla älytön, mutta joo. Silti se ei niinku tunnu haittaavan ketään. Joo, ja kyllä sitten niinku tiedetään, että jos sulla on ylimääräistä rahaa ja sä haluat sen johonkin laittaa, niin veneeseenhän sä saat kaiken. Tuossahan mä en nyt viitti nimillä puhua, kun sitä ei vissiin tuolla ollut viimeksikään, mutta viime vuoden tapahtumassa Saaristopokerrunissa, niin oliko se 3,2 miljoonaa, kun se oli maksanut tämä isoin kikkare, mikä siellä oli. Joo. Se kyllä ajoi huippujakin sitten jotain. Mulla oli kamera siellä GoPro kyydissä, niin mitä se oli? 279 kilsaa tunnissa, niin mitä se sitten on niin kuin merimaileissa? No, aika se paljon. On paljon, en osaa kyllä. Aika virun paljon. Joo, vauhikasta. Sehän oli tämmöinen komposiittivalmisteiden härveli, että se oli todella hieno. Siinä oli 2 V8, kummassakin 2 ahinta vesijäähdytteisen, semmoisia ämpärin kokoisia. Joo. 1400 heppaa per kone, muistaakseni. Että siinä niin löylyä oli ihan sopivasti. Että. Missä saa polttaa niin sitä? Tai kun se polttoaine oli kaikista niin huvittavaa. Jätkit kysyi silloin, kun ne tuli siihen rantaan. Ne tuli vähän myöhempää kuin muut. Ja, se oli tämän mun vanha elämäni pikkuvele tuttui se, ketä se omistaja. Meni sen kanssa juttelemaan siihen. Niin kyseli, että miten niitä tuli tuosta Turusta tuohon Paraisille. Eikä Helsingistä Paraisille. Että paljon toi oli toi kulutus silleen suurin piirtein. Sanoin, ei mennyt kuin 900 litraa soppaa, ja, eikä tultu edes lujaa. Mä niin, no, näin on. Tultu matkavauhtia ja eka siirtymä. Kyllä, kyllä. Joo, siinä saa olla pinkka kunnossa kyllä niittenkin kanssa, joo, mutta kyllä. Niin kuin just sanoit, että niihin voi laittaa kaikki rahansa. Joo, niihin saa laitettua kyllä ihan kaiken. Et. Ja purjevene vissiin taitaa olla vielä se kalliimpi ratkaisu, jos niinku oikeasti haluaa. Mut niin, se on, kyllä se on kyllä käsittämätöntä, että miten se on sitten niin päin, mutta kyllä. Näin se vaan tahtoo vissiin olla. Kyllä.
Hei, sit on pongasi sulta somesta tuosta vastaan, että oli vuosia sitten tehty tämmönen trippi, on menty Helsingin kautta tai Helsingistä Turkuun Monacon kautta. Miksi? Joo, me lähtiin, se oli täällä nykyisen vaimoni kanssa, meillä oli tarkoitus lähteä Ruisrockiin Espoosta ja mehän kierrettiin Monacon kautta. Olisi varmaan helpompi ollut tota uutta motaria vetää, mutta mulla oli silloin 335 Coupe bensa. Olimme siis silloin sinä kevään muistaakseni ostin sen ja siinä ei ollut mitään ihmeempiä madalluksia eikä mitään vielä silloin laitettu ja kaksikymppiset vanteet siinä oli kyllä, että kun Viia Palttikaan lähti paukuttaa, niin siinä oli, siinä oli vähän ihmeessä, että kun siellä, mä en tiedä, jos ette koskaan ajanut, niin siellä on 110-senttiset ajourat. Joo. Ja sitten sun täytyy valita, kun sä lähet siihen tielle, että ajat sä lähellä kanttaria vai ojan puolella. Kyllä. Ja siitä ei voi vaihtaa siitä ei hirveästi kannata vaihtaa ja sitten siellä on niin kamikatse ohittelijoita sen verran, että kannattaa valita se ojan puoli ja ajaa ihan rauhassa, okay. Ettei siellä pääse hengestään. Et. Siitä kaikille vinkkiä, kun lähtee. Joo, siellä oli yksi tilanne, minkä mä muistan elävästi. Mulla itse asiassa siitä GoPro oli sattu olemaan päälläkin niin, että edesajorekka, täysperävaunu, mikä lähti ohittaa toista täysperävaunua. Vastaan tuli täysperävaunu, niin sillä oli kolme täysperävaunua rinnakkain siinä tiellä ja se tie oli edelleenkin niillä urilla ja se ei ollut mikään hirveän leveä. Eli kummakin pöllyssi. Ojan reunaan, niin mä olin silleen, että me ei ole nyt ajettu edes puolta päivää ja alkaa olla tällainen meininki. Me ajettiin siis tosiaan Euroopan läpi, muistaakseni nyt voin valehdella ehkä, mutta 15 maata, 6500 kilsaa ajettiin ja sitten päästiin onnellisesti Ruisrockiin ja siitä lähdettiin siinä sitten kaveripolukalla rähjäämään. Se oli ihan... Olis käännöspaikassa eli Monacossa, niin muuta kuin, että kävitte kattoo. Me käytiin, meillä oli hotelli varattu, se oli yksi niistä hotelleista, me ei kauhean montaa varattu. Muistaakseni meillä oli Puolas, oli ensimmäinen varattu ja sitten taisi olla se Monaco seuraava varattu. Ei kun Komojärvellä Italiassa oli. No se on komoja paikka. Se oli tosi hieno, joo. Niin sinne oli varattu, koska se on niin suosittu kesällä, että siinä kannattaa varata, että saa yleensäkin paikka. Joo. Monacossa oli varattu niin, että se oli Ranskan puolella ja sitten astu hotelliportaat alas, niin sitten me oltiinkin jo siellä Monacon puolella. Et sehän on, se on huvittava, jos ei siellä ole käynyt. Joo. Niin onko se joku 1,5 kilometriä kertaa 300 metriä vai 400 metriä se Monacon niin kuin rajat? Niin, se ei ole kummosen kokoinen paikka. Ei. Ja sitten miettii, että siellä kumminkin ajetaan se Grand Prix, niin sehän on sen koko maan kokoinen. Joo, kyllä. Niin, että koko maa ympäri. Niin. Siellä kasinolla käytiin tietysti pelaamassa, tuhrattiin kaikki muistaakseni 100 €. Vaimo jäi koukkuun yksikätiseen rosvoon, koska siitä olisi voinut voittaa minin. Okei. Olisikohan halvempi ehkä vaan ostaa se? No olisi ollut. Ehkä. Mä sanoinkin, että sä et tule ikin sitä miniä siitä saamaan, että sulla menee enemmän siihen rahaa, kun se mini maksaa. Siitä sitten ajattiin Saksan ja muiden kautta takaisin, niin me käytiin, siinä oli hauska reissu, muistan senkin, käytiin semmoisessa huvipuistossa, kun se on Saksassa semmoinen paikka kuin Rust, eli siellä on Euroopan Park, olisiko sen paikan nimi ollut, niin aivan, siis joku Linnanmäki, niin ihan leluvehkeitä, okay. Että siellä oli ensimmäinen, mähän vähän inhoa yli kaiken, vaikka mä tykkäänkin vauhdista autossa ynnä muissa, niin mä oon kaikki näitä vuoristoratoja, kaikki mä oon inhonnut yli kaiken. Ai okei, siinähän saa helpommin ja halvemmalla se todellakin. Autossa. Joo, ja sitten siinä on jotenkin huvittavaa, että vaimo sai mut silloin puhuttua sitten niihin kaikki helvekon vehkeisiin sinne, ja se ensimmäinen vuoristorata nousi siihen niin, mä katsoin jo kaukaa, että joo, tuommoinen aika korkeat näyttää. Sitten kun sä olit siellä kyydissä, niin sä näit sen koko kylän ja parkkipaikat ja sillä tavalla, että ei, tämä on oikeasti aika korkea. Siinä vaiheessa niin tajus vissiin sen, että missä ollaan. Joo, ja se kesti kumminkin. Se oli varmaan 1,5 minuuttia vai mitä se oli, joo. Minuutin. Se oli ihan pitkä. Tosi pitkä, joo, vuoristorataan. Se huipukki siinä oli jotain 180 kilsaa vai mitä se oli. Se meni oikeasti niin lujaa. Mutta se oli semmoinen, mikä muistaa niin Euroopan matkaa. Ne oli hienoja systeemeitä. Joo. Miten hei sitten, kun sä oot aika paljon kierrellyt maailmaa niin kuin muutenkin kuin pelkästään autojuttuja tai missä autohommien takia vähän vähemmän? Joo, itse asiassa sitten on semmoisia, mitä nyt itse muistaa, niin Uudessa-Seelannissa ollaan käyty. Se on nyt kaikilla unelmakohde, mutta sitten taas itsellä on silleen, kun vaimon sisko asuu Uudessa-Seelannissa, niin meillä on ollut aina joku syy mennä sinne. Niin, kyllä. Ja sehän nyt tietysti miten halvinto on mennä, mutta eipä siellä nyt ihan joka päivä tule käytykään. Että lennot on tosi rankat, ne on ensimmäinen matka, kun myyntiin, niin se oli kotisohvalta niiden sohvalle, niin
aikaeroineen niin 32 tuntia vai? Ai joo. Se on niin kuin, se oli aika rankkaa, että siinä on aivan pihalla, kun siellä on kello 11 tuntia eteenpäin. Joo. Niin siinä on aivan pihalla niin kuin joka suuntaan. Et sinne ei kyllä kannata 6 päiväksi lähteä, mitä joo, Australia kävi. Joo, ei kyllä kävi. Se kannattaa ottaa vähän pitempi reissu. Että. Joo, niin siellä on siis, siellä on, me ollaan siellä Pohjois-saarella oltu 2 kertaa ja sitten kerran oltiin Etelä-saarella, käytiin, ajettiin se koko Etelä-saari läpi. Se on, ne on ihan mahtavia paikkoja, että siellä kyllä kannattaa joo. ottaa autovuokraalia ajella vaan yksinkertaisesti koko saaret läpi, jos niin kuin on vaan mahdollisuus. Onko vuokra-auto halvin vai onko sekin aina joku spesiaali? Meillä oli joku, siellä ajetaan tietysti väärältä puolelta ja mä en ollut ikinä ajanut väärältä puolelta, kun eka kerran mentiin ja siitä sai heti ajaa 1500–2000 kilsaa väärältä puolelta, niin se tuli heti tutuksi. Se kouluttaa heti. Se oli hauska. Ensimmäisen liikunnan ympyrän lentokentältä meni sieltä, että meidän lähtee väärään suuntaan. Joo. Ja, mutta sitten se oli jotenkin hullu, että kun sä palaisit Suomeen, niin sittenhän sun pitää täällä ajaa väärään suuntaan. Kyllä. Että se jotenkin äkkiä siihen tottu. Ja tota, siellä oli noista erikoisimmista autoista, niin nehän on ihan superhulluja. Mä en tiedä, ja V8, kun siellähän on näitä Holdeneita. Joo. Holdeneita tullut aika paljon, niin Rip Holdenille sehän lopetettiin, nyt ne päätti lopettaa sen. Ja Holdenissahan on hauskoja vehkeitä, kun siellä on, kaikki on isoja V8, ja sitten se on lähes, ei nyt jokaisessa, mutta aika monessa on jo tehtaalta joku Ahdin tai Remi Ahdin. Kyllä. Sitten se on jotenkin huvittavaa, että se heidän autokulttuuri on niin kuin niin, että ei niillä taida olla mitään autoa, joko ei olisi joku iso bokserikone, iso V8. No ihan sama, mikä perheauto se on, niin okay. Siellä on joku V8. Niin, että ne on niin kuin Suomen mittakaavassa erikoisia jo kaikki. Että. Joo, siis on siellä kaiken näköistä. Sitten siellä on sitä Aasiantuontia aika paljon just. Niitä on. Siellä on RX-7, näin itse asiassa yhden hienoimpia RX-7, mitä koskaan nähnyt, niin oli siellä Taupossa. Ja sitten on, mikä tämä Porsche on tämä? Ruhtveltti. Niin, semmoinen oli siellä pyörimässä. Erittäinkin hieno. Ja kyllä siellä noit maailmalla on, siis sanotaan näin, että aina kun sä reissaat jossain, niin paljon sä näet. Kyllä. Jenkit on ollut yksi toinen sellainen, missä ollaan yksi roadtrippi tehty. Mentiin naimisiin Las Vegasissa niin 2015, niin joo. Siellä tehtiin tämmöinen, ajettiin Los Angeles, siis San Francisco ja sieltä Vegasiin ja sieltä takaisin. Ja siellä on se autokulttuuri taas niin, että mä en niin näin niin kuin tuning-autoja tai tällaisia, mitä meillä täällä nyt hirveästi on, niin ei ihan hirveästi näe, vaikka mekin liikuttiin niin kuin tosi pitkä matka siihen. Että siellä on enemmänkin ehkä se Amerikan autokulttuuri ja se pick-up-kulttuuri on, niin kuin aivan niin kuin pölö. Että mitä isompi F 230, 250, 350. Kyllä, on, sitä parempi. Niin sitä kovempi vehjessä on. Et. Näetkö he Vegasissa muuten tuli mieleen, koska itse kävi viime syksynä, niin näetkö siellä mitään ihmeellisiä härveleitä? Joo, jotain. No superautoja siellä on näkee koko ajan, mutta sitten tämmöisiä niinku, mä en ihan kaikki edes tunnistanut, mitä ne oli, kun ne oli niin, joo. Ne on niitä Pimp My Ride-henkeä rakennettu, ei välttämättä ihan tiedä edes, mitä ne on. No just sellaisen näin itse, se oli se Mersun pienin koupe, ei ole edes kallis auto, joo. En muista mikä se nyt on, en ole mersumiehiä, mutta sellaisen, ja sitten siinä oli jotkut aivan hervottoman kokoiset, siis jotkut 30 jotain tuumaa kromit, ja ne oli semmoiset pizzareikkurin levyiset, kun se pysähdyttiin liikennevaloihin, niin katsoin sivulle, meillä oli Mustangi siinä, niin sivulle. Meilläkin oli Mustangi. No niin, kyllä, niin mutta näinkin, samanlainen. Niin viereen tuli seiso liikennevaloissa niin pelkät vanteet, kun katsoi sivukunnasta. Se oli aika hämmentävä näky, mulla on joku videokin jossain siinä, mutta siellä näkee just noita ja itsekin tuli mieleen, että siellä ei oikein semmoista tunin kautta stanselaitetta. En mäkään. Ei siis, niin kuin liikenteessä hirveästi. Enemmän sä näet, kun sä meet jenkkifoorumeilla, autofoorumeilla, katsoi sieltä, sä löydät niitä enemmän. Et. Siellä ne on. Ehkä ne on siellä tehty silleen, että niillä ei voi oikeasti enää ajaa. Niin, ja ehkä tuossa on, siis kyllä mä kattelin, mulla on perversio, niin kuin mä oon matalilla autoilla en ajanut, niin aina kun sä ajat vaikka toisessa maassa, niin sä tsekkailet sieltä tien kuntoa, että miten, jos mä ajaisin kyllä. Täällä omalla autolla. Mitä meitä olit muuten Losin teistä? No siis Losissa, miten helvekos ne ihmiset menee, jos ne tiet menee näin, ja siinä sulla on semmoinen nyppylä jokaisessa, semmoinen monttu, niin ettei se oikeasti pääse siellä millään ajan. Ja sehän on niinku se, niinku kaikki niinku isot tiet, niin nehän reikiä täällä. Joo, siis se ihan semmoisia niinku oikein kunnollisia reikiä. Joo, kun se tuntuu niin vakio Mustangin renkaalla, kun ajoo siellä, että tärisee ja kolisee, että eihän täällä voisi omilla autolla ajaa ollenkaan. Joo. Sitten sen verran mä katsoin silloin, kun se ajan, kun me oltiin siellä, että olisiko niin kuin,
mitään autotapahtumia, kun siellähän on ainakin siinä, mä tiedän, että Venice Beachillä siinä on just näitä stansemiittejä ja muita joo. aika paljonkin, mutta just sitten tietysti siihen aikaan, kun me oltiin, niin ei ollut, en mä löytänyt mistään kylästä mitään happeningia. Viime syksynä itse asiassa ehkä pikkusen vaikutti jopa siihen lentopäiviin, niin, se, että kyllä. se sattui se Kalifornian suuri klassikko, tai niinku japanilaisten klassikko. Niin, no sit mä katoinkin sut kuvia. Se oli kyllä jotenkin niinku uskomaton. Mutta se oli vähän sitten harmi, kun siellä on niin kuuma päivällä, sattui niin, semmoinen niin, auringonpistoksi ja muuta. Joo, itsellä on ollut sillä lailla, että no Las Vegasin Sema Show on ollut semmoinen tähtäin, että siinä pitäisi joskus päästä. Siinähän nyt nykyään pääsisi helposti aika halvallakin itse asiassa, kun lennokki alkaa olemaan. Ihan järkihintaisia. Ja sinne pääsee suoraankin lentämään. Joo, niin siinä pääsee joo. Sitä mä kattelin sitä Japan-reissua, oliko se viime vai edellisvuonna, kun kaikki kamerakamat lähti. Joo, meillä oli itse asiassa Japan kautta, nauhoitettiin jakso, niin siitä oli puhetta, että joo. siinä sattui pikku juttu. Siinä onneksi mä itse silloin, kun me oltiin se roadtripillä, mä sen verran niin kuin kaverit ja muut sanoi, että älkää ikinä jättäkö oma niin kuin autoa, vaikka lähdette kauppaan tai jonnekin, niin niitä kaikkia matkakamoja tai jotain semmoista arvoista, mitä sä haluat, että ei häviä. Niillä on paha tapa niin, että ne varkaat ynnä muut, ne tietää, mitkä on vuokra-autoja. Ja niin, siellä on ne viivakoodit, mikä tiedä, kun siinä lasissa oli se vuokraviivakoodi, niin siitähän se tunnistaa viimeiseksi ainakin, niin, niin sitähän ne tietää, että siellä on aina jotain pöllittävää. Kyllä. Niin niitähän ne keikkailee ja ne saa nykyään ne ovet auki rikkomatta. Niin, eipä niin. se ole. 2 minuuttia, niin sulla on kaikki hävinnyt. Joo, ja se harmittaa kyllä. Että ei joo, siinä on kauhean säätö siitä. Varsinkin just kamerakamathan on niin kuin paska siinä, että kun sä et saa niitä kuvia takaisin ja videoita. No se oli just tulossa tähän, että sekin, että vaikka ei saisi edes korvauksia, mutta kun niin. jos on vaikka reissun lopussa, sulla voi olla 2000 kuvaa kyllä. siellä, niin semmoinen fiilis, että no, niin. et tänne kun ei välttämättä pääse enää ikinä. Niin. Niin no se on vähän niin kuin olisi jättänyt kamerakamat himaa, että niin, turhaanpa kannoin. Joo, mutta joo, onhan niitä muistojakin. Välillä muuten itse asiassa huomaan reissussa sen, että tai ainakin autonäyttelyjen jälkeen tulee semmoinen olo, kun siellä on kuvia kotona, että ai täällä oli tämmöinen auto, koska ei ole kattonut omilla silmillä, joo. on kattonut vaan kameran läpi. Mulla on just toi paha tapa kanssa, että mä katson enemmän sen, että mitä siitä kuvasta tulee, enkä välttämättä sitä kohdet niin paljon. Kyllä. Että sittenhän sä kerkeet siinä edittivaiheessa, sä kerkeet oikeasti katson niitä paljon niin. tarkempaa, ja silloin ne tulee käyty tietty läpi kaikkiin. Se on totta, mutta siinä monesti käy silleen, että reissussa ainakin jos ei ole autojuttuja, niin joo. pitäisi muistaa se, että katsoo oikeasti myös, mitä joo, on, siis että... onneksi nykyään on sen verran tajunnut, että jos menee keikoille ja näille, niin jättää sen kännykäsin taskuun. Joo. Ei, musta se on niin idiootti, että sit sä oot kuvaamassa siellä sitä videoa. No ja, se on kyllä ja seuraavaksi poistat 2 vuoden päästä sen videon, kun se vie sulla tilaa. Ja sitä ei ole kukaan koskaan katsonut, että mihinkä sitä käyttänyt. Niin no. miksi sä kuvasit sen ja maksoit keikasta, etkä kattonut keikkaa? No noi on kyllä niinku käsittämättömintä just noi keikat, kun katsoo, että jengi kuvaa puhelimella, koska eihän ainakin omasta mielestä, en tiedä joku, joka tyytyy huonompaan laatuun, mutta niin. jos sä kuvaat keikan kännykällä, niin se ääni ei sitä saa edes selvää. Ei saako, se ei on saako. Vaan pelkkää puuroa, eikä siitä videosta kasaa, että kannattaa se hetki kokea oikeasti. Joo, kyllä. Sitä varten siellä on esimerkiksi näissä joissain tapahtumissa, niin kuin sinäkin, niin siellä on semmoiset kuvaamassa, ketkä saa sen taltioitua kyllä. silleen, että se on miellyttävää katsoa kyllä. sitten. Mulla oli tossa yksi keikka, minkä mä oon kännykällä kuvannut, mikä oli huvittava, kun tämmönen artisti nimeltä Jari Tiihonen lauloi tuolla konserttiyhtyeensä kanssa jäähallissa muistaakseni ja oli joo. tässä niin sanotusti aika nousujohteisessa aikana ja sitten mä olin siellä keikalla ja sitten jotenkin oli itse silleen, että ei niinku napostellut se keikka sinänsä niin hirveästi ja sitten mä kuvasin melkein koko keikan joku tunti 30 ehkä mitähän siellä oli matskuun ja sitten yksinkertaisesti vaan koneella kaikki kamat ja yhteen ja sitten vaan biisien nimet siihen alas ja sitten en ajatellut yhtään sen enempää. Muistaakseni luin lipusta, että sai kuvata, mutta siinä oli erikseen mainittu, että ei saa julkaista missään ja en mä nyt semmoista katsonut. Ja mä latasin sen YouTubeen joskus illalla ehkä 10 aikaa, sitten mä menin nukkumaan ja aamulla mä heräsin, menin töihin ja sitten katsoin, että joku sähköposti tullut, että jaa, täällä on tämmöinen, että YouTubesta on niinku vedetty flagi, että tämmöinen video. Sitten mä kattelin sitä tarkempaa, sitten tuli toinen sähköposti, että
Sony Entertainment lähettäjän. Sitten mä olin, että jaa, mikäs tämmönen on? Eivät kysynyt kuvaamaan. Ei, sitten oli suoraan niinku haaste. Haaste mukana ja screenshotit YouTubesta ja kotisivuilta ja joka paikasta. Että mikäs juttu tämmönen on? Täällä on julkaistu tämmönen koko keikkavideo. Okei. Okay. Että olisi 6 tuntia aikaa poistaa sitä ja laitetaan haaste eteenpäin. Mä sanoin, no henköhän mä sitten varmaan poistaa ei jakso ruveta painia. Poistaa sen, mutta se oli huvittava. Menin YouTubesta atseen katsoa sitten sen jälkeen. Niin se on niinku ollut niin sanottu tämmönen viraalivideo. Siinä oli melkein 120 000 katselukertaa 6 tunnin aikana. Niin, kyllä. Eli se oli tämmöinen, että jos nopeasti tulee keikkataltiointi jakoon, niin teinit ainakin tykkäs, että tuli. No niin, yksi on siis onnistunut, mutta jouttiin poistamaan. Se oli huvittava, kun mulla oli toi maksullinen kanava silloin jo, tai siis mä sain fyrkkaa niistä, niin siitä tuli semmoinen tienesti piikki, niin niitä rahoja ei otettu pois. Mä ajattelin, että ne on tässä otettu pois. Montahan kertaa sen piikin voi tehdä, että niin. Se poistetaan se koko setti. No, mutta mulla on se video talles vielä. Tietysti täytyy upata se uudestaan niin nyt on, vuosien jälkeen. Siitä on varmaan 5 vuotta. Sen kannattaa säästää sitten, kun herra Tiihonen tekee paluu. Joo, niin kyllä. Päivää ennen sitä keikkaa. Kyllä. Ottaa vähän fiiliksiä sieltä. Se on sellainen optimiajankohta siihen. Niin, mutta mä veikkaan, että siitä on se itse asiassa keikkataltiointi DVD on julkaistu, niin miksei siitä saisi nyt sit julkaista niin, totta, niin jotain muuta. Joo. Mä veikkaan, että saisi. Tai sitten voisi kysyä ihan luvan, että saako joko saa. Nyt on hetki. Ettei tule haastelappuja. Mutta se on kyllä ainut haastelappu, mitä on tullut. Et joo. Eipä ole kauheasti muut. Aika vapaasti on saanut muuten kuvailla ja julkaista. Musavalinnat ja muut semmoiset mennyt. Niin kuin. Joo, mä oon itse asiassa käyttänyt jo vuosia. Mulla on semmoinen musiikkipalvelu. En tiedä, ruvetaanko mainostaa, mutta olisiko Epidemic Soundi. Joo. Se olisiko varmaan 60 000 biisiä, mikä on. Se on ihan kuukausimaksullinen palvelu. Voi valita niin kuin peruskäyttäjän, se on ihan kohtuuhintainen, mutta mä oon ottanut sen niin sanotun kalliimman lisenssin, eli sit sä saa käyttää niitä niin kuin virallisia mainoksia, TV-mainontaa joka paikassa. Eli jos joku haluaa joskus käyttää jonkun, tai niin, just asiakkaan, kun on tehnyt, niin. Niin, se on helpompi sitten, jos tulee semmoinen. Niin, ei tule mitään selittämistä, että se on oikeasti maksettu palvelu ja niitä saa käyttää. Se on tosi helppo palvelu siitä käyttää, että sä laitat sun YouTube-kanavan sinne niin kuin osoitteen, niin sit se haistelee periaatteessa, että ei sieltä tule mitään. Kyllä. Niin, se toimii silleen. Joo, se on ihan fiksu systeemi. Se kyllä kannattaa melkein kaikkia. Jos meinaa yhtään, että tekee sitä hommaa pitempään, niin kannattaa miettiä noita asioita ja tutkia vähän. Että. Joo, ja sitten siinä on itse asiassa sekin hyvä puoli, että mä en ole mitään ääniefektejä sen enempää käyttänyt. Nyt mä ajattelin, että tähän iskäprojektiin voisi ehkä alkaa käyttää tätä ääniefektejäkin, mutta siellä on siis joku 20-30 000 ääniefektiä myös käytettävissä. Ihan mukava lisä siis sinänsä, että. Kaikki drone-kuvat esimerkiksi, kun sä otat niin, että ei sun mitään ääniä niin iso, että jos sä laitat vähän linnunviserystä sinne, niin kyllä. Aina se on joka kerta, mutta itse nyt jälkeen katsoo jotain drone-videoa, mihin on lisätty ääniä, että kun tulee meri näkyviin, niin kuuluu vähän merekohinaa. Se tulee heti semmoinen fiilis, että hetkonen, niin totta, tämähän kuulostaa paljon paremmalta. Kyllä, saatikka, näin se pitäisi tehdäkin. Niin, on pikku juttu siellä täällä. Me ei voi olla veikkaa, että yksi ääniefekti, mitä ei tarvitse etsiä, niin kuin Jyrki konttaa noihin autoihin sisälle, niin se ääni siellä puhisee kauheasti. Joo, kyllä. Ainakin tuohon sun vähän matalaan pemariin. Niin joo, no se on aika sieltä. Itselläkin olen vähän silleen, että kun se on sen verran matala, että sillä teet, kun vanha mies pääsi ylös enää. Mutta hei, puhuit, että oot vanha mies. Ja mä oon itse asiassa 40 vuotta tuli täyteen jo, että toi Tiitinen, tai Jape on vähän vanhempi vielä meikäläistä. No niin. Se vielä jaksaa käyttää snappäkin ja olla nuorekas, mutta me aletaan olemaan vanho järi jo. Mutta silti pemaria piti madaltaa. Niin, en mä tiedä se. Niin sanotusti taas ei mitään pitänyt tehdä, mutta vakio ei ole vaihtoehto. Se on itselläkin kyllä, niin kuin olipahan mikä tahansa. Niin se, itse asiassa kun kasasin pienoismallejakin, niihinkin piti ottaa viritysosia, no niin, koska ei voi tehdä vakiona sitä. Kyllä. Hei, mitä kaikkea autoja? Sulla on nyt tuommoinen F-sarjan pemari, mutta jostain on lähetty. Ihan ensimmäinen on mummilta saatu Mitsubishi Lancer 1.3, olisiko ollut vuosimallia 89. Sillä tehtiin nämä sitten 18V kumien polttelut ja revitykset ja kaikki mahdolliset. Sillä vehkeellä sitten siellä alkoi olla niin iso Subari jo sisällä, että ei hyvä, kun se jakso liikkuu enää mihinkään. Se oli sitä aikaa, kun vielä autohifiä oikeasti harrasteltiin enemmänkin. Joo. Mutta sen jälkeen oli Opel Astra, 1.8 Farkku, sitten ne on näitä vähän perussettejä, mutta olisiko ensimmäinen tuommoinen, niin oli 2001 vai 2002, Seat Leon 1.8 Turbo neliveto. Joo. Se oli vähän niin kuin enemmän tämmöinen, se on 200 hummaa tai se on vai 205, joo, mitä joo, se oli. Semmoista siinä taitaa. Sen perus 1.8 T. Sehän oli sitten tosi luotettava henkinen vehje, kun
se oli kohtalaisen uusi, kun mä se ostin silloin, niin se oli 60 tonnia ajettu muistaakseni ja 80 meni ahtin paskaksi ja kansihalki ja sitten siinä on päästy harrastamaan. Joo, sitten 90 neliveto, nykyään mä tiedänkin, että se neliveto pumppuhan siellä meni, se Aldex-pumppu oli tukossa, mutta hän sitten silloin tiennyt kukaan, kun se oli niin, vaan todettu, että neliveto on rikki, niin eikä oikein tiedetty, mikä siinä oli. Niin. Se oli se ensimmäisen generaatio Haldexi, niin nykyään se korjaisi ihan hetkessä, kun sehän oli varmaan se Haldexin suodatin tukos vai. Joo. Mutta siitä vaihdettiin, oli ykköskorjainen golfi, Karmankin ja Avo. Se oli äärimmäisen hauskaa, harmittaa ihan sikana, kun mä menin myymään sen. Okei, mulle on kerran tarjottu semmoista vaihossa yhteen Opelia, minun harmittaa, kun minä vaihtanut sitä. Mulla oli vielä semmoinen grafiiti harmaa. Siinä oli vähän jotain GTI-korisarjaa PPS, olisiko ollut 15-tuumaiset hunajakennot ja joo, klassinen. Se täytyy vetää ihan tonttia tietysti silloin. Siinä oli noin 3 senttiä maavaraa ja statikkina. Ja. Sitten samaan aikaan mulla oli silloin se STI Imppu 2005 ja sitten tuli joku hairahdus. Ei kun niin, mulla tuli työmatka alkoi tulla sen verran enemmän, että mä ehdoin. Mulla olisi Skoda Octavia RS, ensimmäinen se TDI-versio, eli diesel RS ja sitä alkoi harmittaa, kun se oli taas pitkästä aikaa etuveto, niin ei, se oli muuten ihan hauska ja hyvä auto, mutta ei sitten etuveto oikein napannut. Niin sitten luonteva vaihto, kun oli pitkä työmatka, niin Lancer Evo 8. Okay. Evothan tunnettuja bensaekonomiasta. Joo, se oli just se, mulla on joku 50 kilsaa suunta työmatkaa, niin mähän suhasin sillä sitten Evo 8, niin vuodessa aika paljon pelkästään ja työmatkaa. Ja sillä tuli kyllä silti käytyä, mä oon itse radallakin jo tullut käytyä, niin siitä Seatilla ja no, kävin mä sillä Octaviallakin. Sitten oli STI:llä, käytiin paljon ratapäivillä ja sillä Lancerilla ja mitä sen jälkeen tuli? Lancerin jälkeen oli, nyt on pahvipää, olisiko ollut, eikö sitten oli 530 diesel, kun oli työ, mulla tuli työajoa silloin, mä tein vieläkin myyntihommia, niin tuli niin paljon työajoa. Niin piti oli mukavasti jotenkin järkevä taas. Mulla on aina ollut täällä vähän kausittain mennyt silleen, että joku järkevä muka väli ja sitten taas. No kun tästä oli just puhetta ennen haastattelu, että automiehillä on aina joku syy, mikä on oikeasti tekosyy hommata joku vehe. Ja yleensä ne ei sitten loppupeleissä, jos niitä ihan järjen kanssa miettii, niin kovin perusteltuja ehkä on. Joo, siinäkin oli hauska. Sitten mulla oli se oli 530 diisseli Pemari ja se oli ihan mukava. Mä tykkäsin siitä, se oli ihan hauskan näköinenkin ja siitä. Mä olin mukamassa voimaakin dieseliksi ihan kivasti, että ei niin kuin harmittanut sinänsä. Mutta. Joo. Sitten siitä tuli, silloin oli tuon Turussa, kun asuskelin sen suunnalla, niin se oli, Sipilän Markolla tuli semmoinen GTI-golfi, olisiko se 2010 tuli silloin myyntiin. Se tuli hemmetin halvalla, sillä joku osti jonkun superauto ja se tuli vaihdos sinne ja se halusi siitä eroa. Ja. Mulla oli itse asiassa silloin Kiikaris Subaru-klubiltakin tuttu Tomcat, mikä on näitä rakennellut Subaruit jonkun verran. Joo. Silloin oli semmoinen Spec B Suomi Legacy alkuperäinen 3-litrainen vapari. Joo. Ja siitähän se rakensi semmoisen, että vaihtoi siihen 3,6-litraisen R:n koneen, mikä oli Jenkeistä tuotu, ja siihen laitettiin Rotrexin remmiahdin, niin se, silloin oli, olin sen tuolla Subaru-klubin ratapäivillä nähnyt monta kertaa ja se oli jotenkin häirintynyt vehje, kun siinä oli kaikki 2010 STI:n sisustat uusiksi verhoiltuna ja muistan siis kyllä sen, se oli, siihen oli rahaa hakattu, se oli sotain sopivasti. Ja muistan kyllä, se oli hämmentävää, että mikä tämä tämmöinen laite on, että eihän tämmöistä olekaan. Joo, no siinä oli hauska keikaus, kun se tuli myyntiin tuonne Tammisaareen itse asiassa yhteen autoliikkeeseen ja sitten mä katsoin sitä pitkään ja katsoin, että tuohan nyt hintakin olisi ihan olevinas mukavasti järkevä, vaikka se kyllä sinänsä halpa ollut. Ja sitten mä soittelisin, että mulla olisi tämmöinen 530 diisseli, että jos mä toisin sitä vaihdos. Ja se on vähän, kun se on, olisiko se spesiaalauto ollut se liike, kun nehän myy myös vähän erikoisempia autoja. Niin se ei halunnut ottaa edes vaihdos 530, että se oli niin rivi vehjä, että se tarjosi mun niin huono hyvityksen siitä. Joo. No sitten mulla tuli tämmöinen hieno suunnitelma. Mä vien Sipilällä vaihdos sen 530 siihen GTI-golfiin, koska GTI-golfi kelpasi taas siihen vaihdos niin, siihen lekasin. Niin, eli siinä vaihdettiin muutama kerta. No sitten se kauppa toteutui, sitten mulla oli seuraavaksi GTI-golfi alle ja sille ei pitänyt todellakaan tehdä mitään muu kuin ajaa Tammisaareen se liikkeeseen. Niin. Sitten jotenkin mä huomasin, että mä soitin silloin, Slamitti oli silloin kovas huudos ja
slämittiin, soitiin, että nyt pitäisi koiloverit saada ja vanteet. Okei. Kerittiin. Ei ilkeä ajaa muuten. Niin, no siihen kerittiin laittaa sitten, kun oli 3 kuukautta, mulla siinä oli kaikki vanteet ja madallukset ja kaikki laitettu ja sitten mä vein sen vasta siinä liikkeeseen. No se maksoi mulla siitä kyllä ihan järkihyvityksen niin, että periaatteessa mä kyllä maksoin siitä vähemmän kuin mitä mä siitä sitten niinku sain vaihdossa. Tai sitten se Subarun vaihtohinta oli tosi kallis. No, kuitenkin. No, sitten loppuviimeksi mulla oli se remmiahdettu Subaru käsissä ja sehän oli sitten niinku aivan mielenvikainen vehje. Se, en tiedä, onko koskaan ollut kyydissä tai nähnyt sitä. Se oli aika brutaali. Kun on, se oli se, on nähnyt kyllä, en ole kyllä kyydissä ollut koskaan. Joo, se oli, sillä hetkiä Tomppahan kuului ja sitten se ajaa varttimailiin muutenkin todella, todella hyvin ja silloin toi... Niin joo, kuului. Suomen nopein vaihtaja. Joo, siis rehellisesti sanon, ne ketä ei tiedä, niin kattokaa YouTubesta sen videoita, niin herra jestas, ei se DSG:kin jää toiseksi. Joo, se on kyllä hurja missä. Niin, se ajoi sille jonkun 11.8 vai mitä se oli varttiaja. Että sehän oli niinku tuommoiseksi 1600 kiloiseksi perheautoksi, niin se oli se aika raju. Kohtalaisen ripeä. Sitten siinä oli vielä, kun se oli se Spec B-versio, niin siinä oli STI-laatikko manuaalina, niin sehän on tosi tiheä. Kyllä. Ja sillä 400, mitä siinä on, 440, 450 kaakkiin, niin se oli silloin aika semmoinen, sanotaan, 0-100 vehkeeksi oli aivan sairas. Joo, kyllä. Ja siinä niin kuin 100-200, niin ei ne, siinä se ei ollut enää niin kuin voimissaan. Joo, että jos alkaa noin painaa jo. Joo, joo. Se oli äärimmäisen hauska vehje ja sen jälkeen sitten... Siinä mä ajelin kyllä sit, mulla on ollut semmoisen niin vuoden verran yleensä noin autot tai puolitoista ja se on ollut sitten niin olevinnassa pitkä aika. Ja sitten tuli vuosi täyteen ja sitten tietysti nettiauto auki ja mitä sieltä sitten seuraavaksi löytyisi. Sitten mulla tulikin vaihtotarjous, että 911 Porsche, vaihdaksä siihen Legacyyn. No niin. Mä olin silleen, että no totta pirussa vaihda. Pätuun paikapäin kattoon ja ajelin Vantaalle ja... Sitten, no nykyään on itse asiassa ihan kaveripiirissäkin samainen kaveri ja Sami katteli siinä, että joo, tää on hemmetin hieno vehje, että hän käy koeajolla ja sitten se tuli koeajolla. Suu hymysi, mä tiesin heti, että se on kaupat tulossa. Sitten ensimmäiset sanat oli, että en mä kyllä päittäin rupea vaihtamaan. Musta ei mitään, että sä oot 100 euroa välistä. Niin, 100 euroa vaihdettiin sitten seuraavaksi, mulla oli Porsche alla. Okei. Porsche ja sitten laitettiin se. Oletko ikinä ennen sitä miettinytkään edes, että hommaisit Porsche? Eikö, siis olen aina halunnut. Siis ikuisesti pikkupojasta asti. Okei, toi oli väärä Porsche. Se oli 911 ja 996, eli niin sanottu tämä ensimmäinen perheporsche. Kyllä, kyllä. Se oli sillä 3.4 vaparikoneella. Laiska tietysti, kun varsinkin oli sillä Legacylla, eli no ihan niin, laiska kuin mikä. Mutta se oli vähän niin kuin, jos mun pitäisi nyt niin kuin arvostella sitä autoa jotenkin, niin se on A3 Audi Porschen kuorissa periaatteessa. Teessa, että siellä on hallintalaitteet kaikki, siis alkaa olla niin kuin vanha auto periaatteessa ja soundimaailma on hyvä. Mä vaihdoin siihen tuon Dansken Super Soundin ihan suorat rännit, nehän on Porschessa tämän mittainen se putkisto ja ne oli suorat, niin se oli aika maukas. Ei siihen oikein, siihen ei vaihdettu vanteet, ei siihen vaihdettu alusta aika oikein mitään, sillä vaan vähän niin kuin ajettiin. Se oli vielä syksy, kun se vaihto tuli. Sitten mulla oli talviautoksi 911 neliveto Porsche. No, mutta sehän toimii. Se oli ihan sairaan hauska talve. Kun siinähän on vetosuhde vielä niin, että se on joku 70 takaa ja 30 eteen. Okei, tai no se kuulostaa niin aika oli vielä, optimilta. Sitten siihen tietysti laitettiin joku 265, saksakitkat, mitkä siihen laitettiin. Totta kai. Sehän oli ihan hullu hauska. Joo, kuulostaa ihan. Ja lyhyt ja pieni auto silleen. Joo, kyllä, kyllä. Ja painava takaa vielä. Kun moottori on takana. No niin, totta. Niin se oli kyllä hauska viedä, että se oli ihan kiva. Oliko siinä vaiheessa edelleen pitkä työmatka? Ei, silloin ei ollut. Se oli sitä aikaa sitten, kun mä olin muuttanut tuohon pääkaupunkiseudulle ja sitten mulla ei ollut, kun kävin Vantaan jo duunissa. Se oli sinänsä vähän häröä, kun mä oon kumminkin myyntitöissä, että sitten kun sä meet asiakkaalle, niin sitten tietysti kun sun harrasteauto ja käyttöauto on sama, joo, ja sitten sä meet 911 siellä Porschella myymään sähkötarvikkeen, niin sitten se ehkä katsoo vähän kierroa sillä, että ymmärrän ehkä sen jutun, että niin, se yleensä mä jätin sen vähän nurkan taas silleen, niin, sitä kyllä, tiedettä. Niin kyllä, joutuu häpeämään. Niin, vaikkei se nyt mikään sinänsä arvokas auto. Ei ole, mutta hetki aika ihan moni voi luulee, kun sitä samaa koria on kumminkin tehty, niin kuin siinäkin oli GT2 korisarja, että sehän näytti ulospäin turpolta kokonaan. No niin, kyllä. Mutta eihän Porsche tarvitse olla kuin Porsche, niin ihmisillä on mielikuva, että sen saa, tai se on kallis. Joo, kyllä. Vaikka semmoisia Porschen näköisiä Porschejahan saa jo 12 tunnilla. Niin, se on ihan totta. Siis sinänsä se olisi ollut hauska jättää itselle, koska se on ihan nykyaikan sijoitus.
Joo, totta. Senkin arvo, saman auton arvo, se oli hetki sitten myynnissä, niin nyt se oli 3 vai 4 tonnia enemmän, mitä mä sen silloin myin. Joo, ja siitä on kumminkin niin jo varmaan 6 vuotta, 5 vuotta, mitä siitä on aikaa. No niin, totta. Siinä on niinku auto arvossaan. Joo. Sen mä taisin vaihtaa sitten 335 kupeeseen bensaan. Se oli ensimmäinen tämmöinen N54 hairahdus. Äärimmäisen hauska. Sillä tehtiin just se Euroopan road trip. Joo. Ja sen jälkeen, hetkonen, nyt sitten kun oikein rupeaa miettimään, oliko sen jälkeen Aaku tuonne Audi, taas se joo, fiksu. Joo, semmoinen farkkuhan sulla farkku oli. Farkku TDI, 3-litrainen. Sillä taas oli, ei kun siinä oli Sirokko välissä. No niin, semmoinen. Joo, ja Impresakin oli, pullukka Impresakin oli totta, välissä. Totta, joo. Nämä oli kaikki semmoisia erittäin käytännöllisen joo, näköisiä, muistan. Joo, ne oli vedettiin kyllä lihatonttiin ja ne oli semmoisia. Aina olen tykännyt madaltella autoja ja sitten sen jälkeen joutuu vähän katsoa, miten ajelee. Joo. Sitten kun on köyhä mies, niin ei ole ilmajousia ollut koskaan varaa, kun en viitti huonoja laittaa, mitä parilla tonnilla saa ja 5 tonnia alkaa sitten olemaan jo siltä kaikkea muutakin. No se on kyllä valitettava tosiasia. Niin, että. Mutta kyllä se siis joskus ehkä sitten, että se A-kutonen oli nyt siitä, että siinä oli vakioilmajouset, että niitähän niin. Ruvettiin sitten rukkaamaan totta alemmas kai kaiken maailman säätötangoilla ja huijamalla, koodaamalla ja kaikkea muuta. Joo, siinä oli joo, Sirokko ja Impresa oli välissä ja sitten oli se A4 ja A6 ja mitähän sitten oli. Sitten aletaan olla kuule jo. Onko taas ollut Bemari sitten sen jälkeen? Joo, eikö mä vaihdoin sen sitten 335 tuohon edelliseen, eli se joo. Oli 335 farkku. Se oli sitten taas, meidän tuli perheen lisäys silloin ja se nähtiin tietysti järkeväksi. Akutonen Avantia oli tosi pieni. Joo, kyllä. Niin 300-lainen Bemarihan on huomattavasti suurempi. Niin, kyllä, kyllä. Niin okei, siinä oli lähinnä se 3-litrainen biturbo bensa, niin se ehkä houkutteli siinä enemmän. Ja siitä kun tiesi aikaisemmin, että mikä potentiaali siinä koneessa oli. Niin kyllä. Siitä sitten tuossa, se oli yllättävän pitkään mulle, että se oli yli 2 vuotta. 2 vuotta ja siinä sitten. No kyllä siihen nyt vannetta ja alustaa vaihdettiin, mutta enemmän siinä laitettiin sitä koneet sitten, että siinä oli jo ahtimet vaihdettu ja softat tehty ja muuta. Että siinä oli se 520-530 hummaa nelivetona. Niin joo. Onko se nopein auto, mitä sulla on itsellä ollut? No se on varmaan itse asiassa ollut nyt niin kuin nopein, mitä mulla itsellä on ollut. Joo. Että se lekasyvä oli nyt vartilla kyllä tosi nopea. Mä en tiedä, että toi olisi varmaan mennyt aika samoihin suurin piirtein pitäisi mennä speksiä joo. Mukaan. Mutta sitten taas toi, se on noin pirun brutaali toi N54. Sitten niinku viritettynä, että kun mennään 100-200, että se oli jotain 7,5 sekan luokkaa. Että se oli niinku, silleen itselle jo oli aika niinku menevän tuntunen vehje yli 100. Onhan se tuolla normiliikenteeseen asia kyllä. Joo, niin. Joo, kyllä siinä niinku, niin sanotusti siinä pärjäsi. Joo. Mä oon kyllä, musta tullut vanha, mä oon rauhoittunut kauheasti tuolla liikenteessä. Mä ajelen kyllä ihan niinku, olevinas järkevästi, että en mä kyllä ihan hirveämmin kaahaa. Et joskus öisin voi jotain metsäpätkillä jossain vähän kaasutella. Kyllä, joo. Se ei kyllä, itse en ihan hirveästi arvosta, tiedän tuolla jengiä, ketkä kaupunkialueella varsinkin, niin siellä kaahailee. Joo. Se ei ole kyllä ollenkaan se paikka. Että kun ei, ja se on hassu, kun toi muksu tulee omaan perheeseen, niin se, mä en tiedä, siellä joku vipu jossain, mikä joo. Ehkä se on joku itsesuojeluvaisto kautta suojapietti, niin sä yrität niin kuin alkaa sit muitakin niin rauhoittaa. Joo, eikä se väärin olekaan. Joo, ei se kyllä väärin Suomessa ole. Suomessa on kyllä. Niin helppo ja halpa päästä radalle. Siellä se on niin päästä sitten. Totta. Ja sitten nuo lentokenttähommat vielä sitten, sekin on hauskaa, että miten on Lappeenrannassa seurannut 2 vuoteen ollut nyt aikaisemmin nyt lentokenttäpäiviä, niin niitä on, siellä on siis niinku ihan laidasta laitaan. Mm. Ja sinne on, voi mennä ihminen millä tahansa autolla ja oliko kuka se tahansa. Se, mikä kävi se vahinko siellä viime vuonna? Joo, viime vuonna kävi joo. Oliko se nyt niin, että sitä ei sit saada enää järjestää muistaakseni? Ei ollut silloin varmuutta vielä siitä, joo. Mutta se on nyt vähän kysymysmerkki. Joo. Pitäisi kysellä tuossa, mutta toisaalta tänä vuonna nyt ei ole päästy järjestämään niin, muutenkaan. Kyllä, että totta. Katsotaan nyt, toivottavasti se tulee, koska sitä on jengi hirveästi toivonut ja se on just semmoinen, että ihan kuka tahansa, jos tekee mieli kokeilla, että miten se auto kulkee, niin sinne voi mennä. Niin ja siinä on yksi plussapuoli semmoinen, mitä kaikki ei hokaa välttämättä. Se on yksi paikka, missä pystyt testaamaan, että sun auto toimii. Sekin eli sillä, totta. Kun sä lyöt kaikki jarrut lusanaksi, niin se, siellä katkee ne jarruputket. Kyllä. Tai tulee mehut ulos. Joo. Eikä sitten tuolla liikenteessä, kun saat ajas hirveä päin, niin sitten se käy siinä. Kyllä, sekin on. Joo, en ole koskaan ajatellut noin. Niin, periaatteessa, kun siis monta kertaahan noin on käynyt, että sitten katsastuksessa tai jossain, kun sitä autoa niin räkätään, joo. Niin siellähän se sitten hajoaa. Niin, kyllä. Ja sit
sit oikeastihan se olisi hajonnut siinä, kun sulla tulee joku paniikkitilanne. Tässä on nyt se, huomaa sen, että sulla on kääntynyt se niin, muksupipu, koska se mieti niitä jarruja ja itse mieti heti, että kulkeeko se täysillä siellä vai ei. kyllä. Mutta joo, itsekin käynyt ajamassa siellä yhtenä vuotena tai yhtenä kertana käynyt ajamassa kyllä. Ja siellä sitten mitä nyt Mazda kulki sitten. Mutta se on kyllä hauska tunne kyllä siellä. On itse asiassa. Siellä on turva-alueet sitten vielä sekin. Evo, hetkonen, mikä oli? Evo 8 oli varmaan kovin, mitä mä oon ajanut kepsin mukaan silloin. Se oli, kulki yllättävänkin hyvin se. 282 mä taisin ajaa sillä. Se on kyllä raju. Joo. Aerodynamiikka ei ole kummonen. Ei olekaan. Ja se sanotaan, että siihen Japanin kippoon, niin se vauhti oli kyllä aivan sairas. Joo, kyllä. En ikinä enää aja sellaisen, eikä tule ikinä mieleenkään. Mutta silloin oli nuorempi ja tyhmempi. Joo. Moottoripyörällä on ehkä lujin mitään koskaan ajanut, niin 29 jotain, mutta yli 300 en ole ajanut kyllä joo. Koskaan. Sulla ei ole koskaan prätkiä ollut sille niin ei ole, siis mulla oli, mä oon kemarikortin aikana ajanut ja silloinhan mä oon tuolta Satakunnasta kotoisin, niin silloin oli se kulttuuri. Meitä oli 18 kemaria varmaan vai 20, semmoinen ajoluporukka siinä kaupungissa ja sittenhän se koko kesä ja seuraava kesä mentiin siinä samassa porukassa. Suurin osa niistä osti silloin isomman pyörän kyllä, mutta mulla kävi niin, että mä en ostanut omaa, että mä vuokrasin sitten, olisiko se ollut 2 vai 3 kesää putkeen, niin sitten mä vuokrasin isompaa pyörää. Joo. 600 ja tonnista matkapyörää, kun mä olin, mulla on se huono tapa, että mä oon ollut silloin kyllä sellainen, että kun mä laitoin kypärän päähän, niin siinä naksahti kyllä jotain, että joo. Mentiin aina lusutiskissä joka paikkaan, että kyllä mä niinku, vähän niin kuin varjelin itseäni. Tämä on yksi syy, minkä takia on ollut oikeastaan hyvilläni niin siitä, että en koskaan suorittanut itse sitä pyöräkorttia, koska mulla on vähän semmoisia oireita, se prätkäpotta on semmoinen, kun se laittaa päähän. Niin se joo, ja eikä mäkään mikään niinku huippukuski ole, en mä sitä sano, mutta siis on mä tosi paljon silloin tuli ajettua siis todella paljon sillä kevarillakin, että kyllä niin kuin, ja kaiken maailman mutkapätkää sitten vedettiin. Ja. Niin, ja montaa kertaa, että kyllä niillä niin tosi paljon kilsoi tullut. Onhan se kyllä mukavaa, kyllä tykkää itsekin siitä. Hei, nyt on päästy sitten aikuisten autoon, sulla on hybridi. Joo, se oli, me käytiin tänään, tai eilen oltiin kuvaamassa iskät koeajolla jaksoa ja Jyrki ajeli mun hybridiautoa ja löydettiin tämmönen, että siinä ei ole jumalauta jarruja ollenkaan. Ei nyt vahinkoa käynyt, mutta me huomattiin, me spekrattiin sitä tuossa illalla sitten uudestaan, minkä takia siinä niin kuin oli niin huonot jarrut. Okei, siis autossa on pienet jarrut kyllä siihen nähden, mitä se painaa, mutta tultiin aika lailla siihen tulokseen, että mä oon aika lailla ajanut sillä, mulla on ollut se nyt 2 kuukautta, niin suurimman osa ajan sähköllä. Joo. Kun mulla on niin lyhyt matka töihin, kauppaa, päiväkotiin, niin mä saan ajettua periaatteessa 5 päivää niin, että mun bensamoottori ei käy kertaakaan. Okay. Vaikka range ei ole kuin 27 kilsaa sähköllä. Joo. Ja kun sä ajat tuossa taajamassa, niin toi sähkömoottori jarruttaa niin paljon. Eli kun sä päästät kaasulta jalan, niin se moottori jarruttaa jo niin paljon, että mun ei tarvitse käyttää jarruja paljon. Joo. Niin mä veikkaan, että se on nyt, mä en ole kertaakaan käyttänyt 2 kuukauden aikana jarrui niin, että mä olisin oikeasti painanut jarrua. Joo. Ja varmaan edellinen omistaja periaatteessa vähän sama. Okei. Okay. Niin voi olla, että siinä on niin kuin käynyt niin, että ne on hapettunut tuohon paikalleen mädäntynyt, kun niitä ei ole käytetty. No se on totta, eikä ole mikään uusi juttu, jos jarru kävisi silleen, koska me on ymmärtänyt näin, että ne onkin pikkuautoissa, millä ajetaan pelkkää kaupunkia. No palat varsinkin, niin nehän varmaan niin, menee vähän huonoksi, jos ei niitä ollenkaan käytetään. Kyllä, varmasti. Kyllähän mä nyt totta kai jarruttelen tuossa, mutta siis tosi pehmeitä pikkujarrutuksia. Niin kyllä, ei ne ole semmoisessa käytössä, mihin ne on alun perin suunniteltu. Niin, niin. Siis itse asiassa nyt, kun tuosta äsken sanottiin, että täytyisi testata välillä vähän niitä jarruja. Ne täytyisi kyllä muistaa oikeasti vähän väliin, niin kuin oikeasti jarruttaa, että ne pysyisi. Varsinkin tuollaisessa autossa. Niin totta, se on vähän eri juttu sitten, kun taas ihan sellainen perinteinen polttomoottorilaite. Kyllä tässä niin kuin itsekin aika ihmetellyt, että mitä hittoa mulla on hybridiauto. Päästöt 49 grammaa ja mitä kaikkea. Mutta, mä laskin sitä nyt vähän niin päin, että jos nyt kerrankin jotain mukavuutta, toi on 2016, niin että se on nyt tuorein auto pitkin aikaa, mitä mulla on ollut. Joo. Vanha oli 12 vuotta vanha jo ja aikaisemmat samanlain. Ja nyt kun ei saanut niin kuin moottoria, siinä on 2-litrainen bensaturbo nelonen ja en mä nyt laske sitä. 184 heppaa, eikö se ole 320 pevarin perusmoottori? Joo. Ja ei se nyt niin kuin säväytä suoraan sanoa itseäkään mitenkään päin. Että siinä on sähkön kanssa yhdistetty, on 250 heppaa ja siitä saa nyt sit softan kanssa. Siinä oli softa, kun mä ostin sen. Siinä oli joku 330 hummaa. Että kyllähän se nyt niinku tommoseksi liikkuu tosi hyvin. Joo.
Mutta sitten taas siinä oli Celticin softa ja mä en ole nyt ollut näiden valmis softien ystävä ikäni. Kävin Laakkoselle vetäisi kaikki vakioksi. On tuntunut sen verran vanhaksi vieheksi. Enpä ole nyt itse asiassa noita tehoja kyllä tarvinnutkaan. Kun mä oon siinä sähkön nyt ajellut tuossa Ecoro Supermode päällä koko ajan. Mutta sehän on kyllä totta, että niinku tuolla tieliikennekäytössä olevalla normaalilla käyttöautolla, niin sillä sieluteholla ihan oikeasti sillähän ei tee mitään. Ohitukset on ainut ja sitten taas... No se, mitä mä oon ajanut, sukulaiset on Porissa, niin se Porin tie on ihan karsea, kun siinä menee rekkoi miljoona. Joo. Niin se on mukavaa, että sä pääset niin kuin auton ohi. Niin. Mutta sitten taas tuossa vanhassa autossa oli se ongelma, että kun sä lähdit ohittaa rekkaa, vähän ennakkoa, sitten löit lusupohjaa, niin rekan nupin kohdalla oli joku, tai siis ei tietenkään ollut. Mutta voisi olla. Voisi olla joku yli 200 vauhtia. Niin sitten se on äkkiä semmoinen kumminkin, että sitä vauhtia kerääntyy liikaa. Joo, itse tiedän tasan tarkkaan tuo tunte, että jos on punaisella autolla liikenteessä tuolla jonnekin reissuun, niin siinä hyvin äkkiä voisi käydä silleen, jos innostuu. Niin, jos innostuu. Siinä ei ihan hirmu montaa sekuntia loppupeleissä joo, menee. Joo, ei, kyllä, kyllä. Mutta se, ehkä se sitten on vaan joku juttu, että tieto siitä, että sitä on, niin se on vaan oltava aina sitten olemassa. Joo, kyllä siis toi mä oon tykännyt nyt tosta, että kun ei ole moottoria, niin nyt on paljon sitten kaikennäköisiä varusteita. No, on adaptiivista vakkaria ja on hätäjarruavustinta, eli siis auto jarruttaa, jos se näkee jonkun kohteen, niin se hätäjarruttaa. Kyllä. On yhden kerran itse asiassa käyttänyt sitä, tai siis auto on käyttänyt. Ajoin ihan liikenneympyräs ja edellä ajoi auto, missä oli peräkärry, sen edellä ei ajanut ketään. Ja sitten se kesken liikenneympyräs yhtäkkiä jarrutti, mitä mä en huomannut, mutta auto huomasi sen ja rupesi piippaa pirusti ja jarrutti. Sitten mä olin silleen, että mitä tapahtui? Ai mä en ajanutkaan sitä perää tapahtui. Joo. Mutta siis olisin ilmeisesti ajanut sitä perää kyllä. No niin, eli kerrankin on, oli joo, siis ei, mä en, siis mä tiesin, että tuossa on se, mutta mä en tiennyt, miten se toimii. Joo, mutta harvoinhan sitä haluaa kokeilla. Joo, nyt mä tiedän, miten se toimii. Joo. Sehän ilmeisesti tuon adaptiivisen vakkarin tunnistin tunnistaa sen, että jos joku kohde lähestyy liian nopeasti sua, niin sitten se jarruttaa. Ite. Ja se huomaa näköjään myös ihmiset. Tässä nyt kun mä tänne ajoin, niin oli sen verran kapea tie, että siinä oli pyöräilijä, oli aika iso mies, mikä ajoi vähän liian keskellä ajoväylää. Joo, sen se, se tunnisti sen autoksi. Ja sitten se hidasti huomattavasti. Mä ajattelin, että ahaa, No niin, siinä onkin siis joku. Joo. Joo, mutta hei, ihan mielenkiintoinen, että mut sekin on jo pilattu, se käytännöllisyys siitä. Niin, no se on nyt, joo. Tämä oli paras kommentti, itse asiassa kun vaimo oli ensimmäisen kerran mun kyydissä nyt, kun sitä madallettiin ja se on tottunut siihen, että ne on ihan hirveät kivirekiä. Ja mulla on ollut nyt muutamassa autossa noita PC-racingin koileja. Joo. Nyt mä tein niin, että mä pedin sen kyllä aika tonttiin, mutta sitten mä jätin sen iskarin jäykkyyden silleen, että se on edestä melkein löysimmillään, takaa joutui laittaa, kun se on niin painava, niin vähän jäykemmällä. Mutta se on todella, todella mukava ajaa, eli se on ihan oikeasti semmoinen lulla. Ja Jyrkikin tänään sanoi, että on kyllä harvinaisen mukava olla noinkin matalan. No yleensä kun koilit laitetaan, niin ne ei ole ikinä oikeasti, niin kuin, jos mukavuutta halutaan, niin ne ei yleensä ei ole. Joo, ja tuossa on nyt lähinnä toi vannevalinta silleen, että ne vähän sukeltaa ja niillä on todella paljon tilaa siellä olla. Joo. Eli se saa siellä liikkuvuutta tosi paljon varaa. Et jos siinä olisi vähän eri henkiset vanteet ja vähän niin kuin tulisi oikeasti reunalle ja huulelle, niin sittenhän sieltä joutuisi ruuvaamaan se taas silleen. Sitten tullaan aina siihen. Mutta se on kyllä äärimmäisen kamala sen jälkeen ajaa. Et voi olla, että toi ehkä pysyy tuommoisen maltillisen. No, katsotaan. Pari vuoden päästä, kun sun taas myynnissä, niin minkä näköinen niin, se sitten on. Niin, katsotaan, millainen se sitten on. Ei koskaan tiedä, mutta tai kyllähän myös jo tiedetään kuitenkin. Niin. Ehkä. Sitten onko seuraava ei ole vissiin se järkevä auto, jos tämä on se järkevä auto. Niin, totta. Joo. Siitä päästäänkin sitten siihen, että mikä auto pitäisi saada. Onko no, sellaisia, no on, siis mikä on niinku mahdollisia on, kuitenkin on, vielä? Se Porsche oli joskus aikanaan oli se, että pitää saada. No se on ollut. No okei, Turbo Porschehan nyt pitäisi olla, mutta se saa olla sitten joskus, kun on rahaa siihen. Kyllä toi Nissanin GTR on ollut siitä asti, vaikka se onkin tommoinen JDM, mitä... No on mulla nyt niitä Subaruita ollut ja Evoja ja muita, niin en ole niin merkkiuskollinen, mutta kyllä silloin, kun se julkaistiin, niin se oli ihan äärimmäisen hullu vehje. Ja nyt kun alkaa kaveripiirissä olemaan tämmöisiä 800 hummaa, 1000 hummaa katuautoja, niin kyllä se nyt jotenkin houkuttaa. Joo, itsellä vähän samaa se kyllä kiinnostaisi. Siinä on kyllä se hintalappu edelleen, eikä se tule varmaan koskaan ton alemmaksi laskee, mitä se nyt on. Mutta no en tiedä. Niin, se on kyllä vähän sitten tässä ollut. Sitten ne alkaa olla jo niin paljon ajettu ja kaikkea. Niin.
En tiedä, mun Porschellakin oli ajettu yli 200 000 silloin ja kaikki sanoi, että se räjähtää ihan just, kyllä, mutta kyllä. Eipä siitä mitään käynyt, kun sitä huoltaa. Joo, se on totta. Itse tiedän jotain tuosta, että minun auto jää kommentoija, että niin. Räjähtää kohta. Kyllä. Ei kannata välittää. Ei RX-7 ei pääs kotiin asti eikä kotoa pois ennen kuin niin, se räjähtää. Se on aina sama valitus, mutta se on ihan, joskus voi käydä tuurikata. Kyllä, kyllä. No en mä tiedä, se on joo, se on yksi, sitten se Porschen turbo pitäisi joskus haalia. En mä tiedä, ei oikein semmoista niinku, no M3 on aina ollut, mutta nyt sitten taas toi E-sarjalainen näyttää ja se on jo vanha, se joo. On nähty. Sitten taas F-korine alkaa olemaan vähän jo, no siinä on hintalappu ihan sairas. Ja sitten taas kun on toi jo, niin onko se sitten enää, niin, kyllä. Vaikka toi onkin nyt vakio ja M3, ei sama auto, mutta siis silti sama auto. Niin. Totta, joo. Mutta en mä tiedä Pemareista, tietysti M2 on. Se on aika mielenkiintoinen. Se on mielenkiintoinen, joo. Se on tosi pieni, paljon voimaa, ihan järkevän näköinenkin. Niin ja se voisi ehkä olla. Kaveripiirissä muutama on. Joo. En ole kyllä ollut koskaan vielä edes kyydissä. Ei varmaan nyt kannata. Ei varmaan kannata kokeile. Ehkä muutaman vuoden päästä. Ei, kyllä, kyllä. No, kuulostaa ihan hyviltä suunnitelmilta. Kuvaushommat varmaan jatkuu edelleen ja kaikki. Joo, ainakin tätä projektia nyt viedään, että kuvaillaan nyt tässä näin ja katsotaan, koska niitä tulee sitten ulos. Ja eiköhän tuossa nyt kaikki nämä perus, jos nyt jotain autotapahtumia vaikka alkaisi olemaan, niin joo. Taas varmaan kuvaillaan ihan huvikseen, jos ei muuten. Niin. Herran tunnistaa pitkästä parrasta ja isosta joo, kamerasta. Se on hauska, jos mä ajan tämän parran pois, niin mitähän siitä. Siitä vuori 3 vuotta aikaa, kun just ennen kuin mä menin yhteen autotapahtumaan, niin mä ajoin parran pois. Joo. Ja mä olin ihan siloposki. Mä olin aika paljon erinäköinen ilman partaa. Joo, mä sain olla kerrankin rauhassa. Joo. Siis mä kuljin kameran kanssa siellä ja kukaan ei puhunut yhtään mitään. Ja mä näin jo semmosia tuttujakin ihmisiä. Totta kai nyt moikkailin tuttuja, mutta sitten semmosia vähän vähemmän tuttuja, niin ei kukaan tullut sanoa mitään. Niin, ei tunnistu. Aika usein on niin kumminkin, että mä oon hirveän sosiaalinen ihminen ja mä tykkään höpöttää ihmisten kanssa. Niin ei mua haittaa, vaikka mua tunne, niin kyllä mä nyt silti juttelen ihmisten kanssa. Ja niin, totta. Kyllä noissa tapahtumissa niin aika tosi paljon tulee jengiä juttelemaan niistä näistä. Ja saa ilmeisesti tosiaan tullakin, ei häirinyt. Joo, ei mua koskaan se sinänsä niin kuin häirinyt sen enempää. Tietty, jos on joku semmoinen, niin vaikka joku maksukuvauskeikka ja ei yksinkertaisesti ole aikaa, niin kyllä mä sitten sanon ihan rehellisesti, että nyt sori, mulla on tässä juttu. Ja se on sanottavakin, koska silloin ollaan niin kuin hoitamassa joku hommaa. Joo, mutta siis kyllä nyt toi Suomen skene on kumminkin niin pieni, että tässä nyt kaikki tuntee toisessa. No se tahtoo olla niin, kyllä. Pienet on kuitenkin loppupeleissä piirit. Tämä on sen verran pieni maa kumminkin, että tässä alkaa jo tuntea noiden muidenkin maiden porukkaa. Niin, totta. Pikkuhiljaa sitäkin. Kyllä. Hyvä. Meillä alkaa tässä olla aika hyvä mittainen jakso jo paketissa. Ja tässä on käyty historiaa ja tulevaisuus näyttää, kyllä. Mitä kaikkea se tuo tullessaan. Eipä olisi välttämättä uskon, että tästäkin näin pitkä juttu tulee. Joo. No niin, sitä vaan aina tahtoo juttua riittää. Kyllä. Ja meillä autoharrastajilla yleensä, niin ei se kyllä, vaikka oltaisiin viikko samalla mökillä, niin arvoin tulee hiljaisia hetkiä ihan hirveästi. Se on totta. Mutta hei, kiitoksia. Ei mitään, kiitos sulle.